Ja molemmissa joukkueissa on tänäkin iltana mielenkiintoisia pelaajia. Kalpan ehkä mielenkiintoisin tänään on keskushyökkääjä Darius Rusnak, tämä tsekkiläisvahvistus, jonka pelaaminen oli epävarmaa. Joukkueen valmennusjohto oli siinä käsityksessä, että Rusnak ei saa pelata henkilökohtaisten rangaistustensa takia, mutta oikeastaan yön myöhäisenä tunteena tuo asia sitten selvitettiin SM-liigan toimitusjohtajatasolla. Säännöt tutkittiin ja todettiin, että Darius Rusnak on mukana, johtaa omaa ykkösketjuaan ja on ehkä Kalpan terävin hyökkääjä tälläkin hetkellä. Toinen mielenkiintoinen Kalpan riveissä on nuori puolustaja numero 5, Antti Tirkkonen, 20-vuotias, joka vie Tirkkosen perheen jääkiekkoperinteitä eteenpäin todella hienolla tavalla. Hän pelasi 4 kautta kakkosdivisioonassa Sapkossa, niin kuin isä Pekkakin. Tietysti isä Paavo. Pekkahan on veli, joka pelaa keskushyökkäänä samassa joukkueessa. Tuli sitten tänne Kuopioon pelaamaan A-junioreihin ja pelaa nyt sitten 3. liigaotteluaan. Ja on tehnyt sen todella hienolla tavalla tilanteessa, josta Kalpalla on aika paljon loukkaantumisia. Ja sitten reippaan päässä kaikki kaikessa tuolla pelaajoukon keskellä on tietysti maalivahti 31 Jaromir Zindel. 31-vuotias Tsekkoslovakian maailmanmestari maalivahti, joka tänäkin vuonna on eräs voiton avaimia. Ja hänen edessään tässä numero 69, uuden paluun Lahteen tehnyt Toni Arima, aina värikäs, ikuinen taistelija loppuun saakka. Nyt 30-vuotiaana panemassa kaikkensa peliin kiekkoreippaan merkeissä. Tilanne SM-liigassa ennen illan kierrosta on seuraava. Helsinkiläisillä IFK:lla ja Jokerilla kaksoisjohto. Sitten tulee seuraava 4 joukkueen ryhmä TP, Slukko, Tappara, Ässät. Kalpa niin ikään 7 pisteessä. JYP Hockey Team, Ilves, HPK muodostavat seuraavan joukon. Ja viimeisinä Hoki, Reipas ja Jokipojat, eli Reipas 4 pistettä, Kalpa 7 pistettä. Ja SM-liigan pistepörssiä johtaa TP:ssä Mikko Mäkelä, Mika Nieminen, Valeri Krykov, Teppo Kivelä, Petri Varis ja Janne Ojanen muodostavat seuraavat miehet. Ja näin on kaikki valmista sitten illan otteluun, jossa Kalpa lähtee liikkeelle maalivahdilla Mika Rautio, Pasi Kuivalainen. Maalissa on numero 1 Pasi Kuivalainen, Mika Rautio on toinen maalivahti, Kekäläinen, Rusnak, Jokiharju, Erik Hämäläinen, Juha Tuohimaa ykköskenttä. Jari Laukkanen, Pekka Tirkkonen, Jari Hämäläinen, Jari Järvinen, Antti Tirkkonen toinen kenttä. Ja kolmas kenttä Tommi Pohja, Sami Kapanen, Janne Kekäläinen, puolustajat Peter Slanina, Vesa Ruotsalainen. Ja tämän lisäksi joukkueella siis Pasi Kuivalainen, joka nyt maalissa, Kent Westerlund ja veli-Pekka Pekkarinen. Ja vastaavasti kiekkoreipas, hokireipas tietysti pelaa Jaromir Zindel maalissa, Erkki Laine, Toni Koivunen, Marko Jantunen, Teemu Sillanpää, Niko Marttila. Toinen kenttä Mäkelä, Multanen, Arima, Jokilahti, Kaheliin. Ja kolmas kenttä joukkueella Sami Wikström, Toni Sihvonen, Tommi Kiviaho, Erik Kakko, Pasi Ruponen puolustajina. Toisena maalivahtina Marko Putto ja sitten 3 ylimääräistä pelaajaa Jari Parviainen, Marko Polsen, Jyrki Poikolainen, jotka ovat tuolla penkillä. Ja ottelun päätuomari Marko Lepaus pudotti hetki sitten kiekon jäähän. 47 sekuntia pelattu täällä Kuopion jäähallissa. Numerot ottelussa Kalpa, Hokireipas 0-0. Ja näin Jari Järvinen työntää kiekko laitaan. Perään Jari Hämäläinen, hänet vedetään jäänpintaan ja näin tulee tämän ottelun ensimmäinen jäähy. Ja kiinni pitämistä lähtee tämä Hokireippaan pelaaja. Tämä on numero 6, eli puolustaja pelaaja lähtee sieltä jäähylle. Puolustaja pelaaja numero 6 on Kaheliin. Ja Timo Kaheliin tietenkin, ja hän saa kiinni pitämisestä. Jari Hämäläinen oli irtoamassa tuossa siniviivalta tuon kiekon kanssa ja näin nappaa sitten takakäteen Kaheliin, kuten kuva kertoo. Ja näin ensimmäinen rangaistus on tulossa ja Kalpa saa kotijoukkueen sitten lähtee ensimmäiseen liikunnan peliin. Timo Kaheliin Jyväskylästä alun perin A-juniori-ikäisenä Lahteen tullut avaa tämän ottelun jäähytilastot. 55 sekuntia pelattu ottelua ja Kalpan ylivoimapeliä lähtee pyörittämään Darius Rusnak. Ja tänään siis poikkeuksellisesti hänen rinnallaan on Jarmo Kekäläinen. Toisella laidallahan on Juha Jokiharju ollut jo pitkään. Takana Erik Hämäläinen ja Juha Tuohimaa, todella vankka kokenut puolustajapari. Kent Westerlund, joka on pitkään pelannut tuossa Jokiharju ja Rusnakin rinnalla, kun sitten Hämäläinen ampuu ja Zindel torjuu. Ja kiekko on jossain siellä Zindelin suojusten kautta katsomoon. Se on itse asiassa Zindelin mailahanskassa kiinni tuolla sormien ja tuon levykkeen välissä ja se sinne vain jäi ja niin
Täytyy sanoa, että tällä kokeneella maalivahdilla on aika kovat sormet, kun hän ei tunne tuota, että kiekko puristaa siitä tuota levyä vasten hänen sormiaan mailan varttaa kohti. Siinähän harhautti paitsi minut myöskin linjatuomari, joka meni hakemaan uutta kiekkoa. Linjatuomari, joka oli lähellä, ei huomannut myöskään sitä, mihinkä kiekko oli mennyt. Daro Rusnak. Uskaltaisin sanoa, että kenties kokonaisuutena paras tsekkiläispelaaja, joka Suomessa näistä kenttäpelaajista on ollut Kalpalle todella tärkeä pelaaja. Niin kuin on ollut Erik Hämäläinenkin, Juha Jokiharju Tampereelta jääkiekkouransa aloittanut. Tuulen nopea ärhäkkä laitahyökkäjä liikuttelee kiekkoa, sitten Hämäläinen tavoitteli siellä Rusnakia, joka oli hyvin tolpalla. Sitten tulee Juha Tuohimaa. Mutta sitten tulee reipas väliin, Erkki Mäkelä pääsee nousuun, katkaisee tuon tilanteen, ampuu ohi Kuivalaisen, joka tänään siis vartioi Kalpan maalia. Kysymys ei varmastikaan ole siitä, että Mika Rauti olisi pelannut huonosti, päinvastoin, mutta valmentaja Juha Junno haluaa pitää molemmat maalivahdit pelikuntoisina, pelikykyisinä ja näin myöskin nuorille Pasi Kuivalaiselle, 19-vuotiaalle juniorilupaukselle haetaan myöskin peliaikaa. Sitten tulee Jari Laukkanen yli siniviivan, painaa kiekon päätyyn. Sindel, joka tänään pelaa poikkeuksellisesti numerolla 31, hän on tullut tutuksi numerolla 29, mutta on vaihtanut paitaa pelinumeroa 31, hänen pelinumeronsa. Jari Laukkanen, joka kiertelee alhaalla omalla alueella, yrittää käynnistää Kalpan ylivoimahyökkäystä. Sitä on vielä puolisen minuuttia aikaa tuota ylivoimaa, mutta Reipas taistelee rajusti. Ja noin painaa Erkki Laine, veteraanipelaaja, kiekon yli siniviivan. Jälleen tulee Laukkanen. Sinne torjuu tuon tilanteen. Pasi Ruponen työntää laitaan ja näin purkaa kiekko Reipas pitkälle Kuivalaiselle saakka. Peter Slanina. Ja näin joukkue täysilukuiset, kun Sami Kapanen oman maalin takana jättää vähän huolimattomasti kiekon ja Reipas saa tilanteen painettua Kalpan päätyyn. Ja näin tulee paikka, ja paikka tulee erittäin kova laukaus, sieltä tulee maali. Sillan päälle paikka ja Sillanpää vetää kiekon maaliin. Ja Sillanpää saa tuon kiekon, kun puolustaja Pasi Ruponen nousee rohkeasti tuonne ylös karvaamaan tuota äskeistä tilannetta ja hän saa kiekon tuennettua sitten tuonne viivalle ja siinä on Sillanpää, tykki puhuu. Pasi Kuivalainen pääsee siihen väliin tuohon, mutta kuitenkin tämän laukauksen lopullinen osoite on tuolla verkon perillä. Se osuu tuohon maalakäden hanskaan, mutta siitäkin mahtaa tuonne verkon perille. Ja näin olemme saaneet sitten heti tämän rangaistuksen täytettyä niin yllätysavun. Ja tässä varmasti Pasi Kuivalasta häiritsee tuo pelaajaruuhka maalin edessä. Siinä omat pelaajat tulevat avuksi. Siinä on Sami Kapanenkin aivan maalivahdin edessä. Sitten siinä on Vesa Ruotsalainen ja nämä Teemu Sillanpää, Kiekko Espoon ja espoolaisen jääkiekkokoulun kasvattaja, vasta 20-vuotias nuorisomaajoukkueen pelaaja. Iskee tämän ottelun avausmaalin, iskee sen yllättäen hokireippaalle, monen mielestä ainakin kotiyleisön mielestä täällä yllättävästi hokireippaalle, kun vasta reilut 3 minuuttia pelattu ottelun alkua. Ja jos muistelemme näitä edellisiä sarjoja, eli viime vuoden sarjoja näiden keskinäisissä otteluissa kaksi joukkuetta iskivät yhteen, niin ne olivat aika yllätyksellisesti kuitenkin. Kalpa, joka loppujen lopuksi selvisi hopealle SM-liigassa, näistä 4 ottelusta hävisi 3 ja hävisi aikamoisilla numeroilla johdettuaan täällä muun muassa 4-0 ensimmäistä ottelua, niin ottelun sitten Hokireipas käänsi siinä vaiheessa 8-6 voitokseen ja melkoisia lukuja osoitettiin, joten nämä kaksi joukkuetta pelaavat ilmeisestikin aina sitten kovinkin yllätyksellistä jääkiekkoa. Aloitukseen jälleen Rusnakin kenttä, jossa siis tänään tosiaan Kent Westerlundin tilalla Jarmo Kekäläinen. Kekäläinen on pelannut toisessa ketjussa. Toni Arimo nostaa Reipas hyökkäystä. Westerlund on ollut vähän kuumeinen, flunssainen ja ei ole ehkä ollut terävimmillään. Ja näin tilalle on työnnetty mies, joka viime vuonnakin pelasi mustakeltaisissa väreissä, pelasi silloin NHL:ssä ja pelasi Boston Bruinsissa. Jarmo Kekäläinen ja Rusnak, joka siirtää kiekon, mutta sen ottaa sitten Kaheliin. Timo Kaheliin, joka on kärsinyt ottelun toistaiseksi ainoa jäähyn. Sitten vedetään miestä jäähän, mutta tuomari Leppaus levittelee käsiä. Juha Tuohimaa yritti omalla rutiinillaan siinä vähän jäähyä. Kalastellakin jälleen Erkki Mäkelälle paikka, hän ampuu. Teemu Sillanpää painaa kiekon maalin taakse. Sieltä sen ottaa Marko Jantunen. Reippaalla on vaihto kesken. Toni Koivunen on siellä keskushyökkäinen on jäällä. Erkki Mäkelä on luistelemassa vaihtoon, kun tuo tilanne menee pitkäksi. Ottelun ensimmäistä erää pelattu 4.23.
tilanne täällä Kuopiossa. Vierasjoukkue Hokireipas 0-1 johdossa. Ja samaan aikaan Raumalla on pelattu myös jääkiekkoa ja maali on sielläkin saatu aikaan. Lukko Joensuu-ottelussa numerot 1-0. Ja siellä on maalintekijä Suvantos, Ässät, IFK samoin. Ehkä yllätyksellisesti näin voidaan sanoa kai, kun kärkijoukkue IFK on vieraana Porissa numeroissa 1-0 ja siellä on Arto Heiskanen ollut Ässien maali. Kalpan vaihtopenkillä valmennuskaksikko Junno Kapanen valaa pelaajiin uutta pontta, uutta uskoa. Reipas taistelee, mutta kiekon ottaa kuitenkin sitten Jari Börje Järvinen, mutta se pysähtyy heti Toni Koivusen mailaan. Toneja on reippaalla useitakin, on Toni Koivunen, Toni Sihvonen ja Toni Arima. Sitten tulee Kalpa, Tirkkonen, eli Pekka Tirkkonen, veljeksestä vanhempi, kolminkertainen Suomen mestari Turun Palloseurasta ja Suomen joukkueessa myöskin Canada Cupissa. Sitten tulee paikka Jantuselle, Marko Jantunen, mutta hän etenee sen verran verkkaisesti, että hänet taklataan laitaan. Tirkkonen antaa taakse puolustuksen Järviselle. Hämäläinen, Jari Hämäläinen Savonlinnan Joensuun kautta Kuopioon. On myöskin eräs ykkösdivisionan kaikkien aikojen pistepörssimiehe, pelasi monet vuodet ykkösdivisioonaa hyvällä menestyksellä, kunnes sitten Kalpan myötä nousi liigaan. Ja näin tulee jälleen Kalpa, Tirkkonen, Jari Laukkanen on tullut jäälle, mutta Sindel nappaa helposti tuon hansikkaaseensa. Ja kyllähän Reippaan hyvä peli ja hyvä menestys tietysti on hyvin pitkälle kiinni tästä miehestä Jaromir Sindelistä. Nimenomaan 31-vuotias veteraani, jos näin voidaan sanoa, on kyllä tuon puolustuksen lukkoja, on varmasti yksi parhaita maalivahtia, jotka Suomessa ovat pelanneet koskaan, kun ulkolaista maalivahdista puhutaan, ja miksei kotimaisistakin kyllä. Jaromir Sindel kuuluu niihin pelaajiin, joilla on tuota taitoa, ja kun hänen seurojaan luetellaan, eli Vitkovic, Dukla, Jihlava, Sparta, Praha, siinä on niin kovia tsekkiläisiä seuroja, että niissä varmasti kooliintuu, ja kun siihen kuuluu vielä maajoukkueetkin, niin mutta loppujen lopuksi tässä kuitenkin Sindel sitten auttamattomasti jää myöhään, ja näin sitten näemme tämän tasoituksen tässä ottelussa, kun juuri kun Sindelistä kerrottiin kaikki, hän myöhästyy tuossa torjunnassaan. Lipuu innoittavasti tuohon maaliviivalle ja siitä sitten Kalpan kärkäs pelaaja saa sen työnnettyä verkon peliin. Ja olihan siinä kyllä oma osansa omilla Reippaan puolustajillakin. Täältä lähtee Vesa Ruotsalaisen laukaus. Se osuu Sindelin, joka on vähän maskissa. Sitten sieltä tulee kalpalaispelaajan maila siihen. Tuo pelaaja on 29. Eli se on Tommi Pohja ja hänelle tuo maali ilmeisesti merkitään. Reippaan 3 oman puolustajaa kaatuvat ja kukaan heistä ehdi tuohon kiekkoon, joka harmittavasti ensin osuu tolppaan. Tommi Pohja tulee sieltä, hamuilee se loppujen lopuksi maali. Tommi Pohja nimenomaan tuon maalin takia, hän tulee tuohon kärkeämmin tuohon tilanteeseen ja näin numerot ovat sitten muuttuneet ja kun muutama minuutti on pelattu, eli tarkalleen 5.50, niin silloin on jo 2 maalia tehty. Ja kun noita viimevuotisia otteluita muistellaan, jossa paljon tehtiin maalia, niin tämä vaikuttaisi jo heti alkuhetkiltä ottelussa, jossa tulee maaliralli, mutta senhän sitten nähdään, kuinka puolustus alkaa toimia kummallakin joukkueella ja tuleeko tästä runsasmaan ottelu vai ei. Ja nimenomaan tietysti maalivahdin Pasi Kuivalainen, hän pelasi viime vuonnakin otteluita ja pelasi erittäin hyvällä menestyksellä. Ja Sindelin taidot tiedetään, kun Erkkilainen taistelee siellä Rusnakin kanssa kiekosta. Erkkilainen myöskin, joka on, voisi sanoa yhdessä Kari Elorannan kanssa ehkä, että on Lahden Mister Jääkiekko, vaikka onkin pelannut paljon ja menestyksellisesti myöskin ulkomailla. Mutta hän on ollut myöskin erittäin tärkeä pelaaja Lahden kuvioissa. Erkkilainen, voisi sanoa, että ehkä eräs kaikkien aikojen parhaita suomalaisia rannenlaukoja, jos siihen kastiin lisätään sitten Esa Peltosta ja lisätään Jouni Rinnettä, kun Sindel torjui toisessa päässä Jokihärvyn laukauksen. Koivunen taistelee kiekon itselleen. Kahelinen ehdi siihen, mutta sitten tulee Toni Arima, joka aloitti kauden Vantaalla ykkösdivisioonassa, mutta nyt on takaisin tutussa reipaspaidassa, jossa hän oli viime kaudellakin. Pasi Kuivalainen puolestaan torjuu tuon tilanteen. 6.59 näyttää pelikello ja numerot 1-1, kun maalintekijä Tommi Pohja lähikuvassa. Tommi Pohja, joka hyvin taisteli tuon Kalpan tasoitusmaalin. Ottelun ensimmäistä erää pelattu nyt 11.59, nyt juuri 12 minuuttia, numerot täällä Kuopiossa edelleenkin 1-1, kun Jarmo Kekäläinen nousee yli siniviivan takana. Jokiharju saakin kiekon, etsii sitten puolustajia, mutta välissä Erkki Mäkelä ja näin kiekko Reipas, eli Jari Multanen saa painettua kiekon keskialueelle. Takaa tulee Kaheliin, Pasi Kuivalainen torjuu, Erik Hämäläinen
mutta pitää sitä liian kauan eikä saa kunnollista syöttöä aikaan. Se ajautuu kuitenkin Rusnakille, jonka kainalo on multainen työntää mailansa niin, että Rusnak joutuu häirityksi kiekko hokireippaalle. Mäkelä oman maalin takaa ja sitten loppujen lopuksi Sindel joutuu puuttumaan peliin ja jälleen pelikatko. Ja muualla päin lamppu on palannut, kun täällä Kuopiossa on ollut hiljaisempaa. HPK Ilves Hämeenlinnassa numeroissa 1-1. 0-1 tekee Timo Peltomaa ja tasoitusmaalin tekee Tuomas Jelinek. Jokerit TPS Helsingissä 1-0. Keijo Säilynen on Jokereiden maalintekijä. Lukkojoensuun Kiekkopojat numerossa 2-0. Mika Alatalo on siellä toinen Lukon maalintekijä ja S-IFK numerossa 2-0. Eli Aleksei Frolikov on tuo Sin toisen maalintekijä. Kiviaho. Laitaan Kakolle. Erik Kakko yli siniviivan. Hän ei pääse yli keskiviivan, pääse kuitenkaan, mutta kiekko osuu Pasi Kuivalaiseen. Näin tulee Slanina. Slanina. Mutta syöttöä ei tule. Ei tule ainakaan omille. Sindel. Kakko. Kakko vähän huolimattomasti laitaan. Sitten tulee kuitenkin Kiviaho, joka saa laidasta pomppaneen kiekon haltuunsa. Takaa Kekäläinen, nimenomaan Janne Kekäläinen, yrittää estää häntä. Kiekko pysyy Kalpalla. Tommi Pohja, Kalpan maalintekijä. Kiekko Sindelille. Kakko hakee sen. Kääntää toiselle puolelle Pasi Ruposelle. Pasi Ruponen vaihtaa laita Erkki Laineelle. Takaa tulee Toni Sihvonen. Mutta hänen syöttönsä on huono. Se menee keltaisille. Hämäläinen. Kirkkonen. Jari Hämäläinen kiertää maalia. Maalilla tulee Jari Laukkanen paikkaa, mutta kiekko karkaa häneltä. Ja tuo kiekko on yli siniviivan. Jari Järvinen päästää sen yli siniviivan. Ja näin paitsion merkeissä pelikatko. Ja Raumalla lamput palavat yhä useammin ja useammin. Tommi Pullola on tehnyt numeroksi 3-0 ja Harri Suvanto on lisännyt jo Lukon johdon 4-0. Ja samoin Simo Saarinen Porissa on kaventanut S-johdon numeroihin 2-1. 13.51 pelattu siis täällä Kuopiossa. Nyt numerot 1-1. Aloitukseen Sami Kapanen, häntä vastassa toinen nuori pelaaja Toni Koivunen. Toni Koivunen 19-vuotias, Sami Kapanen 18-vuotias. Eli nuorille pelaajille antavat molemmat valmentajat luottamusta peliaikaa, kun Niko Marttila, hänkin näitä hokireippaan 20-vuotiaita kikkailee yhdessä siellä Teemu Sillanpään kanssa. Toni Koivunen, tämähän on reippaalla todella nuori kenttä. Jantunen, Marttila, Sillanpää ovat kaikki 20-vuotiaita. Toni Koivunen 19 ja sitten nestorina 34-vuotias Serkkilainen. Pekka Tirkkonen työntää taakse Jari Järviselle. Takaa tulee Tuohimaa. Oman maalin takana Järvinen. Pekka Tirkkonen nousee yli siniviivan, takaa tulee Jari Laukkanen, mutta jälleen tuo tilanne paitsio. Kyllä tässä nyt on ainakin tähänastinen juoni tässä ottelussa se, että Reipas yrittää selvästi ottaa Kalpalta vauhtia pois ja sumputtaa tätä peliä. Reipaan joukkuehan on kokemattomampi kuin Kalpan joukkue, jos näitä pelaajia katsotaan. Siinä on moni pelaaja, joka on nuorten maajoukkueen ja nuorisomaajoukkueen kautta tullut nousut liigatasolle ja on palvelemassa urheilujoukosta ja muun asian takia tuonne Lahteen päätynyt. Ja joukkue on varmasti lupaava joukkue. Pelaajilla on paljon taktista käsitystä ja kun Esko Nokelainen, joka on varsinainen velmukansa tuolla toisessa päässä, eli penkin takana, hän pystyy joukkuetta peluuttamaan sillä tavalla, että joukkue pystyy tekemään juuri sen, minkä hän sanoo. Ja tässä on ollut aivan selvästi, kuten Pentti sanoi, vauhti pois Kalpalta, ei anneta mitään rallia tässä päälle. Otetaan kurinalaista kiekkoa ja eliminoidaan nuo Kalpan pelaajat yksitellen sieltä. Ja näin niin sanottua miesmarkkinointia tässä on hyvin pitkälle pelattu ja ollaan sillä näin keltapaikalta saatu terveemmät aseet pois. Hämäläinen joutuu tuomaan kiekon keskialueelle. Tuohimaa jättää taakse vielä kerran, saa takaisin sen Jokiharjulta. Reipas nostaa karvaustaan. Jari Multanen. Sitten tulee Toni Jarimäen paikka Reippaalle, mutta ei tule takaa Jokiharju, joka voimakkaalla luistelulla vie kiekon Reippaan alueelle. Takaa Hämäläinen, mutta se osuu omien miestä luistimeen, eikä mene koskaan Reippaan maalille saakka, vaan menee yli reunuksen. 15.39 pelattu ottelun ensimmäistä erää, numerot 1-1. Ja tuossa, niin kuin Kimmo äsken totesi, vielä siihen lisäyksenä Esko Nokelainen kertoi ennen ottelua, että nimenomaan joukko luottaa totta kai huippumaalivahti Sindeliin ja myöskin kenttäpeli pyritään hyvin pitkälle rakentamaan
siihen malliin, että Zindelille tulee vaan tietynlaisia laukauksia tietyistä kulmista ja nehän mies torjuu tietysti omalla varmuudellaan, joka myöskin omalla lailla tietysti vaikuttaa tuohon reippaan esiintymiseen ja pelikuvioihin tuolla jäällä. Näin pitää paikkansa. Saman aikaan kun katsomme Kalpan nousevaa hyökkäystä, tuosta toteamme, että Hämeenlinnassa on 2 kertaa palannut Lamppu, siellä kotijoukkue HPK, joka on tavallaan jo ahdingossa ollut. Tuossa hävittyä monta ottelua peräjälkeen on nyt sitten saamassa juonesta kiinni ja siellä Ilves kasvatti. Jarkko Varvion 2 sitten punalampun ja juottaa näin entiselle kasvattajaseuralleen sitten katkeraa kalkkia, numerot siis 3-1 Hämeenlinnassa. Reipas vuorostaan vastaiskussa Kakko. Ja Pasi Ruponen ampuu, kiekko poppii siellä Kuivalaisen edessä. Sladina sitten loppujen lopuksi korjaa sen haltuunsa. Reipas vetäytyy keskialueelle. Ottaa sen tarkasti. Eikä tule tilaa, ei tule syöttöpaikkaa. Sitten huolimaton syöttö Pasi Ruposelta. Saa sen kuitenkin takaisin. Molemmat joukkueet vaihtavat. Kohta 17 minuuttia ottelun ensimmäistä erää pelattu. Numerot edelleenkin 1-1. Erik Kakko. Reippaan omia kasvattaja. Hänkin vasta 20-vuotias. Jari Järvinen oman maalin takana. Ja sitten kelaa Kirkkosen ketju vauhtia. Mutta syöttö menee pitkäksi. Takaa tulee Teemu Sillanpää. Reippaan maalintekijä. Siirtää toiselle puolelle Niko Marttilalle. Koivunen keskeltä harhauttelee. Jäähyä tuosta ei tule. Erkkilainen apuun. Ja sitten Reipas. Kirkkonen. Vastassaan Niko Marttila. Kirkkonen pitää kiekkoa. Toiselle Tirkkoselle paikka. Mutta se jää Reipas luistimiin, kunnes sitten maalilla Jari Hämäläinen, joka suti tyhjää, kunnes Zindel koppaa kiekon haltuunsa. Siinä tuli vähän onnekkaastikin Kalpalle maalintekopaikkaa, mutta Jari Hämäläinen ei pystynyt sitä nostamaan yli Zindelin. Loppujen lopuksi siinä harottiin niin sanotusti lumia pois kiekon päältä parikin kertaa, eli aivan ei ylettynyt pelaaja, keltapäältään eli Kalpan pelaaja tässä tapauksessa tuohon kiekkoon. Ja tässä kuva kun kertoo näistä hidaskusta uudestaan, nyt rallia pyöritetään, mutta siinä on pieni epävarmuus koko aika ja sitten kun loppujen lopuksi tuo tilanne tuohon maalivahdin eteen tulee, niin jäätä pitkin joutuu Hämäläinen ampumaan tuon kiekon ja Zindel jo siellä maassa valmiina odottaa tuota laukausta ja näin jatko-osuma jää sitten syntymättä. 80 maaottelua Tsekkoslovakian paidassa, maailmanmestaruus vuonna 1985. Siinä kirkkaimmat helmet Jaromir Zindelin jääkiekkouralla. Ja tietysti nuo menestyksen vuodet tsekkiläissarjoissa, joista Kimmo äsken kertoi. Toinen menestyksekäs tsekki Darius Rusnak aloitukseen. Häntä vastassa Jari Multanen. Sitten tulee Jokiharju, pääseekö maalille? Pääsee, mutta Zindel on jälleen seinänä edessä. Ja siinä Jarmo Jokilahti nimenomaan on tuo pelaaja, joka ottaa Kalpan pelaajan pois siitä. Hän ei välittää siitä, kellä kiekko on, koska hän tekee oman työnsä. Ja nythän tuossa tunteet hieman kuumenevatkin. Siinä on Boston Bruinsissa oppia saanut Jarmo Kekäläinen, joka sitten tuohon tiukkaan Jarmo Jokilainen otteeseen hieman kuumeneekin. Hän ottaa pois Kekäläisen tuosta tilanteesta. Hän ei lähdekään pelaamaan kiekkoa, tekee oman työnsä ja antaa muiden hoitaa oman työnsä. Ja kun tietää, että Zindel nimenomaan on tuolla maalin suulla, niin hän luottaa maalivahtiinsa ja näin tuosta vakavuudelta vältetään. Mutta siinä vaaditaan kyllä aika paljon pelaajalta kypsyyttä, että ei lähde pelaamaan kiekkoa, vaan tekee niin kuin valmentaja on sanonut. Rusnak jää jäälle ketjuineen, yhtä lailla Jari Multanen ja sitten vaihdetaan aloittajaa. Kyllä Toni Arima vuoroon. Linnetuomari katsoi, että siinä Multanen oli liian innokas. Otetaan uudet aloittajat. Kekäläinen laitaan. Näin nousee Reipas Kaheliin keskialueella. Erkki Mäkelä, Toni Arima takana. Multanen saa maalansa väliin, mutta valppaana Pasi Kuivalainen. Sitten tulee Kekäläinen, tulee Jokiharju. Jokilahti. Erkki Mäkelä yrittää lyödä jo vähän ikään kuin golflyönnillä kiekkoa keskialueelle. Jarmo Kekälän saa kiekon haltuunsa. Hänkin esiintyi hyvin edukseen Suomen Canada Cup-joukkoissa. Sitten tulee Tuohimaa ja kääntyy ja kiekko menee maaliin. Mutta meneekö se luistimesta? Kyllä. Näin näyttää päätuomari Lepaus. Hän oli hyvin sijoittunut ja hän näyttää, että tuo oli potku. Ja se on nimenomaan potku, mutta siitä tulee maali. Nimittäin tuo potku suorittaa hokireippaan pelaaja numero 6 Kaheliin. Ja hän vahingossa tuosta sen sutaisee. Hän ottaa oman miehensä tuosta maalinista pois. Juha Tuohimaa ovallasti nousee tuonne laitaa pitkin maalin taakse, tuo sen sieltä maalin eteen ja siinä kun painia pari on, niin siinä hokireippaan pelaajan luistimesta kiekko lipsahtaa tuonne verkon perille ja tämähän on maali.
Näin todella tuomari näytti luistinta, mutta näytti sen, niin kuin Kimmo valppaana totesi, oman joukkueen pelaajan luistimiseksi. Ja näin tämä epäonninen on Timo Kahelin, jonka luistimesta sitten kiekko loppujen lopuksi maaliin. Ja näin Kalpa todella onnekkaasti ajassa 18.22 ottaa tässä ottelussa ensi kertaa johdon numeroon 2-1. Tietysti tuossa ansiossa oli Juha Tuohimaalla, joka hyvin nousi, kiersi maalin ja työnsi sen maalille, mutta se, että se sitten loppujen lopuksi meni verkon perille ja ohi Jaromir Sindelin oikeastaan vähän samalla lailla onnekkaasti kuin Kalpan ensimmäinenkin maali. Näin tulee Kalpa uudelleen, pohja ampuu, Sindel hukkaa kiekon, mutta se menee laitaan. Tommi Kiviaho kääntää Sindelille, joka nyt peittää se sitten hansikkaaseensa. Ja kyllähän täytyy todeta, että kyllä Kalpa tilanteet on rakennellut, kiekko on pyörinyt tuolla Sindelin maalilla, mutta varsinaiset tuollaiset rakentamalla rakennetut maalitilanteet ovat toistaiseksi puuttuneet. Näin pitää paikkansa. Samaan aikaan kerrotaan Jyväskylästä vielä tilanne. Tampereella tietenkin Tappara Jyväskylän ottelusta JYP-HT johtaa 0-1 ja siellä maalintekijänä on ollut Marko Virtanen. Äskeiseen maaliin, kun Juha Tuohimaa saa nimensä tuohon syöttäjän sarakkeeseen, se tarkoittaa sitä, että se on tällä kaudella ensimmäinen hänen syöttöpisteensä. Hänellä toki on pisteitä tuossa pistepörssissä peräti 5 kappaletta, eli 5 on tullut maaleista. Siinä on melkoinen saldo puolustaja. Näin ampuu Järvinen. Sitten Antti Tirkkonen voimakkaasti myllyttää Kalpa reippaa maalia. Sitten nousee Niko Marttila ja työntää laitaan, mutta Toni Koivunen ei saa kiekkoa mukaansa. Takaa tulee Marko Jantunen. Kalpa hakee vauhtia uudelleen omalta alueelta. Jari Hämäläinen, jota Erkkilainen karvaa. Sitten Järvinen, mutta tuo tilanne menee sillan päälle saakka keskialueelle. Viimeistä peliminuuttia jo pelataan. Teemu Sillanpää, reippaa maalintekijä, odottelee ja harhauttelee rohkeastikin Jari Hämäläisen sinne. Ja näin sitten tulee väliin Juha Tuohimaa, joka iskee uudelleen, mutta iskee yli katsomon. Siinä pääsi Juha Tuohimaa itse asiassa täydessä vauhdissa iskemään kiekkoa, ja mies itsekin vähän harmittelee, kun se meni katsomaan. Ja tämä mies tunnetaan varmaan hetken päästä Suomen Kaardi Hauna, koska hän tuossa lehdistössä antoi haastattelun hetken aikaa sitten, jolloin hän sanoi, että pelaaminen tuntuu Nessiassa niin kovin mukavalta, että hän ei harkitsekaan lopettamista ja pelaa niin kauan kuin luistin kulkee. Ja kun hänen kepeyttään tuolla kentällä katsoo, niin kyllä hän varmasti pelaa vielä useita vuosia, jos vain kerran intoa tuntuu riittävän. Ja todella hänen tämän kauden saldonsa palaan vielä siihen, että puolustajalle 5 maalia ja 1 maaliin johtanut syöttö, se on kyllä äärimmäisen hyvin, ja hän tulittiin jo viime vuonna hyvänä maalintekijänä, kun hän tuolta nousi, ja hän mielellään nousee, mutta kuitenkin tuo rutiini, mikä hänelle on tullut vuosien varrella, niin hän ei jätä paikkaansa niin sanotusti vapaaksi, vaan se tiedetään täyttää silloin, kun hän lähtee tuolta taitavana voimakkaana luistelijan isokokoisena, vaikea pysäyttää sieltä, ja hän on monesti saanut pahaa aikaa tuolla toisessa päässä. Viimeisen sekuntia pelataan, ja Juha Tuohimaasta vielä sen verran, että hänhän on myöskin pelasi menestyksekkäästi, nimenomaan erittäin hyvällä menestyksellä monta kautta Ruotsissa. Näin sitten täällä Kuopiossa ensimmäinen erä päättynyt. Se päättyy kotijoukkueen Kalpan johtoon 2-1. Ottelu toista erää nyt pelattu 4:40. Numerot edelleenkin täällä Kuopiossa 2-1. Peli on lähtenyt jonkun verran terävämmin ja vilkkaammin liikkeelle kuin tuo hidasvahtinen ensimmäinen erä. Nimenomaan Reipas on tullut uudella ilmeellä kuvaan mukaan, rakennut muutamia vaarallisia tilanteita. Nyt rakentaa kyllä sitä omaan päähän. Takaa Sami Wikström. Wikström laitaan. Ruponen nostaa maalille. Wikström ei saa kiekkoa haltuunsa. Ja näin tulee takaa Vesa Ruotsalainen. Ja pitkä kiekko tuosta tilanteesta, 5:17 pelattu ottelun toista erää, aloitus Kalpan kenttäpäätyyn. Kalpa johtaa siis 2-1. Vesa Ruotsalainen, joka äsken vilahti kuvassa, on todella hatunnoston arvoinen pelaaja. Hän joutui kesällä suojatiellä auton yliajamaksi. Toinen auto oli pysähtynyt suojateen eteen, takaa tuli nuori kuljettaja ja ajoi Vesa Ruotsalaisen päälle. Hänen polvensa murtui pahasti. Ja on lähes ihme, että mies nyt on jo jäällä. Hän on sisukkaasti taistellut takaisin. Ja tällä hetkellä siis Kalpan takalinjoilla. Ja sitten erinomainen laukaus. Ampujana oli Toni Koivunen. Jari Laukkanen
kiekko pysyy laidalla, se pysyy Kalpan kenttäpäädyssä, Reipas tulee jälleen uudelleen. Laine ei pääse laukomaan, Sillanpää, Reippaan ainoa maalintekijä. Toni Koivunen ei saa kiekko estettyä, mutta Sindel luistelee ulos maaliltaan, katkaisee tilanteen, työntää sen laidan kautta Erkki Laine, joka on Färjestadin paidassa myöskin kaksinkertainen Ruotsin mestari. Itse asiassa toisen Ruotsin mestaruuden henkilökohtaisesti ratkaisuottelussa ratkaisi maaleillaan. Erkkihän on arvoitettu maalintekijä nimenomaan rannelaukojana. Tuohimaa. Jokilahdelle pelataan paikka. Jokilahti ampuu. Kuivalainen vaikeuksissa. Ja sitten on Jantusella paikka, mutta Jantunen vähän turhankin hitaasti teki tuon tilanteen. Ja sitten Jantunen hermostuneena tuosta tilanteesta, kun Reippaalla on jäähy tulossa ja yrittää koukkia ohimeneviä pelaajia. Kampituksesta jäähy ja jäähylle Hokireippaan pelaaja. Ja pelaaja on Erkki Laine. Erkki Laine ottaa siinä maalinnostotilanteessa väärin ottein Kalvan pelaaja, joka on siivoamassa kiekkoa pois tuota nurkkaa kohti ja hän kamppaa takapäin mailolla. Tilanne tulee tässä uudestaan, kun tämä mylly alkaa pyöriin tuolla maalin edessä. Häntä ensiksi otetaan siinä, siivotaan ja sitten Kalvan pelaaja lähtee kuljettamaan. Erkki Laineen maila viuhahtaa sinne ja Kalvan pelaaja kaatuu. 2 minuutin rangaistus on tulossa sieltä. Ja kun puhumme näistä seuroista, niin kummatkin seurat omaavat tuonne nykyisen rajan taakse pitkät perinteet. Vuonna 1929 Sortavalan Pallo, eli nykyään Kalpa, perustettiin ja jo vuosi 100 sitten, eli 100 vuotta sitten Reipas koki päivävalon tuolla Viipurissa ja viettää nyt sitten Lahdessa 100-vuotisjuhliaan 26. päivä lauantaina. Onneksi olkoon Lahti. Kyllä, Reipashan on ensimmäinen jääkiekon Suomen mestari vuodelta 1928, kun Juha Tuohimaa lähtee sitten avaamaan Kalpan ylivoimapeliä. Ruusnakin kenttä jäällä. Ruusnak työntää maalille, yrittää hakea siinä Kekäläistä. Hämäläinen, Multanen, Mäkelä ovat Reippaan hyökkäjät tuossa tilanteessa. Sitten ampuu Tuohimaa, mutta ampuu itse asiassa omaa pelaajaa. Ampuu Darius Rusnakia, joka irvistelee pahasti tilanteessa. Reipas vaihtaa. Jäälle tulee Toni Arima. Pasi Ruponen on puolustajana. Erkki Mäkelä jää vielä kentälle. Siellä on myöskin Timo Kaheliin. Rusnak. Kiekko kulmaan Sindel, jota Jokiharju ahdistaa. Sindel painaa kiekon kulmaan. Se tulee Erik Hämäläiselle. Kalpalaisia on nyt 4 kappaletta tuolla maalin ympärillä. Ainoastaan Juha Tuohimaa siniviivalla. Nyt sinne putoaa sitten myöskin Erik Hämäläinen. Kekäläinen 4 keskellä. Hämäläinen. Jokiharju. Ja Rusnak tuolla maalin takana. Sitten tulee Hämäläiselle paikka. Hän ampuu ja Sindel torjuu. Ja lamput palavat muissa otteluissa. Hämeenlinnassa 2 kertaa kotijoukkue on pystynyt toimittamaan tuon pienen mustan tuonne Jukka Tammen vartioiman maalin taakse. Tai oikeastaan verkon perille. Ja HPK on siirtynyt siis 5-1 johtoon. Jarkko Varvio on tehnyt puhtaan hattutempun ja 5. maalin iskee Markku Piikkilä. Jäässä TFK-numeroissa 3-1. Siellä Jari Korpisalo on tehnyt tässä 3. maalin ja Tapparan puolustaja Tserbaan, tsekkipuolustaja. Tsekkien maajoukkueen kapteeni on tasoittanut Jyppiä vastaan numeroiksi 1-1. Tässä voi todeta, että omat koirat purevat. Korpisalo on IFK:n kasvattaja, vastaavasti niin kuin totesit Jarkko Varvio Ilveksen kasvattaja. Ja täällä Kuopiossa 7.45 nyt pelattu. Ottelu toista erää 2-1 johtaa kotijoukkue. Peter Slanina käynnistää tämän kentällisen osalta nyt ylivoimakuviota. Puolisen minuuttia vielä rangaistusten jäljellä Erkki Laineella. Peli katko, kiekko menee yli reunuksen. Hokireippaalla Pasi Ruponen, Sami Wikström, Toni Arima ja Erik Kakko ovat jäällä. Kalpalla puolestaan Jari Hämäläinen, Jari Laukkanen, Pekka Tirkkonen. Vaikka Jari Hämäläinen aloittajana, hänkin on pelannut uransa aikana keskushyökkänä. Slanina, Järvinen, Slanina. Pekka Tirkkonen kääntää taitavasti kiekkoa, että yrittää saada sen itselleen ja sitten Erik Kakko purkaa. Mutta Jari Järvinen valppaana, kiekko pysyy, keltapaitaisilla viivalla olisi Peter Slanina. Jari Laukkanen nousee maalille, sieltä tulee Tirkkonen ja yrittää yllättää Sindeli, joka on jo jäissä. Slanina ja näin on sitten Hokin
Reipas täysilukuinen, Erkkilainen jäällä ja numerot edelleenkin 2-1. Marko Jantunen eräs näitä Reippaan lupauksista karvaa korkealla. Sami Kapanen, toinen samanikäinen. Jantunen tulee vauhdilla. Sillanpää, Reippaan ainoa maalintekijä. Sami Kapanen, joka pitää perheen perinteitä ylhä. Ja sitten hyvä ohjaus Jari Laukkaiselta, mutta todella valppaasti oli Jaromir Sindel jälleen tuossa tilanteessa mukana. Hyvin Sindel seuraa tuon tilanteen loppuun saakka ja pystyy torjumaan tuota. Hän näkee tuon laukauksen lähtevän, hän näkee samalla myös pelaajan hiipivän siihen eteensä ja tietää, että pelaaja yrittää ohjata tuota kutia ja hän ottaa hyvin varmasti tuon tilanteen haltuunsa. Kun sen sijaan maalintekijöitä edelleen muita paikakunnilta Tommi Pullola on tehnyt tämän toisen henkilökohtaisen maalinsa ja Joensuun Kiekkopojat on siis 0-5 tai 5-0 häviöillä tuolla Raumalla. Tommi Pohja aloitukseen. Häntä vastassa Toni Koivunen, jälleen laukaus kohti Sindeliä. Ja nyt on Kalpan ote todella vahva. Vesa Ruotsalainen ampuu laidan kautta maalin eteen, mutta Sindel valppaasti jälleen jäässä ja korjaa tuon kiekon haltuunsa. Kyllä tässä hyvin pitkällä nyt ainakin tässä vaiheessa käydään ottelua Jaromir Sindel vastaan Kalpa. Reippaan alku oli pirteä, mutta sen jälkeen varmasti tuo Erkkilainen jäähykin omalta osaltaan siihen vaikutti. Ote on siirtynyt yhä enemmän Kalpalle ja Sindel on joutunut venymään parhaimpaansa. Ja tässä tilanteessa on tietysti vaarana on se, että Hockey Reipas pyrkii nopeaan pystysyöksyyn tuolta ja karkaamaan. Kalpalla tuntuu nyt tuo into olevan päällä, vaikka Juha Jonna tuossa ennen ottelua sanoikin, että kärsivällisyyttä kokeillaan tänä iltana oikein todella. Sitä kysytään paljon, koska Reipasta vastaan täytyy olla kärsivällinen nuoria pelaajia, hyvin luistelevia pelaajia vastassa. Ja tilanteita täytyy rakentaa rauhassa. Ja niitähän on rakennettu rauhassa, mutta nyt semmoinen pieni innostus tuohon Kalpan peliin on tullut, jossa miehet jättävät helposti paikkansa ja hyökätään oikein voimalla tuonne eteenpäin. Ja siinä vaarana todella on sitten tuo nopeat läpisyötöt, jos puolustus vaan herpää. Näin varmasti on. Pohja siirtää huolimattomasti. Kapanen ei saa kiekkoa haltuunsa. Tulee Reipas. Pääsee Toni Ariman hyökkäykseen, mutta Arimalla ei ole muita mukana. Hän kiertelee, odottaa. Ja sitten yllättävä laukaus, joka yllättää Pasi Kuivalaisen. Jarmo Jokilahti rauhassa. Hänet painaa jäähän nuorempi, eli Janne Kekäläinen. 2 syöttö. 9.59, eli ottelun puolivälissä ollaan. 2-1 numerot. Yleisö seuraa suhteellisen hiljaisena ottelua. Oma joukkuekaan ei ole mihinkään varsinaisiin jääkiekkoillisiin huipputekoihin yltänyt. Kun kuvassa Reippaan toinen maalivahti ja Marko Putto. Rusnak aloitukseen. Jokiharju. Kekäläinen valmiina hänen takanaan samoin kuin puolustaja Tuohimaa. Reipas voittaa kuitenkin aloituksen. Ruponen ei saa sitä kuitenkaan keskialueelle, mutta tuloksena paitsio. Ja aloitus viedään siniviivan tuntumaan siniviivan toiselle puolelle lähikuvassa. Ensimmäinen Kuopiolla syntynyt NHL-kiekkoilija Jarmo Kekäläinen, joka on nyt siis palannut lähtöasemiinsa, 25 vuotta miehellä ikää. Clarkson Collegein kautta, eli yliopistokiekkoilun kautta NHL:ään. Samaa tietä hän on kulkenut myöskin toinen suomalainen NHL-pelaaja Peter Ahola, joka tällä hetkellä pelaa Los Angeles Kingsissä. Kun täällä sitten pelataan Kuopion jäähallissa ottelua Kalpa. Hockey Reipas syöttö maalille, tavoiteltiin Kekäläistä. Maali siirtyy paikaltaan myöskin Jaromir Sindel, jonka paidassa lukee Putto, mutta sitähän suinkaan ei ole, vaan kyllä tämä mies on siis Jaromir Sindel. En tiedä mitä on tapahtunut Jaromir Sindelin omalle paidalle. Ovatko lahtelaiset jääkiekkofanit sen sitten varastaneet. Joka tapauksessa mies tänään pelaa siis poikkeuksellisesti numerolla 31 eli Marko Puton paidalla. Mutta hänen peliään se ei missään tapauksessa ole kuitenkaan häirinyt. Ja IFK muuttuu jatkuvasti nyt tilanne siellä 4-2. Kolmannen maalin on tehnyt tasoittavan kaventavan maalin Valdir Krykov, eli 3-2. Ja heti sen jälkeen Sami Saarinen, nuori lupaava pelaaja, on vienyt kotijoukkueen 4-2 johtoon. Toni Koivunen korjaa haltuunsa Sindelin hukkaaman kiekon. Niko Marttila
Marttilalta huolimaton kiekko Tirkkoselle. Kiekko pyörii nyt sinnikkäästi itsepäisesti reippaan päässä. Jantunenkin vie sitä samaan suuntaan. Sitten tulee paikka Tirkkoselle, mutta Kalpan pelaajat törmäävät yhteen. Ja näin kiekko Marttilalle. Siinä menivät innokkaasti samaan tilanteeseen niin Pekka Tirkkonen kuin Jari Hämäläinenkin. Sillanpää. Hänkin vetää taaksepäin. Marttila. Ja sitten Reipas. Vihdoin viimein sitten tulee Marko Jantunen, tulee keskelle, pitää kiekkoa hallussaan. Laine ei saa mailaansa irti, vaan sieltä tulee Antti Tirkkonen takaa. Jari Hämäläinen potkii itselleen kiekon. Tavoittelee Laukkasta, Laukkanen saakin se pyöräyttää takaisin, mutta Erkki Laine tulee rauhallisesti. Hukkaa kuitenkin kiekon, joutuu aloittamaan uudestaan. Löytää sitten Jantusen ja Antunen tuskastuneena vetää kiekon pitkälle ja lähtee vaihtamaan. Ja sitten tulee Korkeamailla. Korkealta tavoitteli kiekkoa Kalpan pelaaja, näin pelikatko 11.41 pelattu ottelu toista erää, 2-1 numerot täällä Kuopiossa, Kalpa, Hoki, Reipas. Ja omat koirat purevat edelleen Hämeenlinnassa, jos näin voidaan sanoa. 6-1 ovat numerot taululla ja Hannu Henriksson on tuon OPK, eli Hämeenlinnan 6. maalin tekijä. Ja kun katsomme vielä näiden kahden joukkueen tilastoja keskinäisistä otteluista, eli historia SM-liigan osalta ulottuu ainoastaan edelliseen kauteen, on Toni Arima eniten pisteitä tehnyt pelaaja näissä kahden joukkueen keskinäisissä otteluissa ja hänellä on 7 pistettä ja Toni Arima varmasti mielisi siirtyä tuonne johtopaikalle ihan vakuuttavammin numeroin ja katsotaan mitä Toni saa sitten aikaan tässä ottelun vanhemmassa. Näin tulee Reipas. Multanen, hyvä pystysyöttö Erkki Mäkelälle, joka kaadetaan, painetaan jäähän, mutta ei paineta säästöjen vastaisesti. Tommi Pohja tulee takaa. Slanina. Mäkelä. Multanen ja Arima karvaavat hyvin, sitten tulee Torjanella paikka, mutta sitten puolustaja ei ole oikein mukana. Ja hänet painetaan sitten kiekottamana miehenä jäähänkin ja tuosta tulee varmasti jäähy. Siinä nimenomaan Janne Kekäläinen oli tuo, joka syyllistyy kiekottamaan miehen ottamiseen ja seurauksena 2 minuutin rangaistus. Ja nyt Reippaalla on tietysti etsikoikansa tässä vaiheessa, kun Kalpan pelaaja lähtee tuonne 2 minuutin rangaistusta kärsimään. Ja tätä ottelua on katsonut, niin Reippaalla kieltämättä on omia paikkoja ollut tässä. Jos kohta tämän toisen erän painopiste on tuolla ollut yhä selvemmin tuolla Kalpan hallinnassa Reippaan päädyssä, mutta ylivoimatilanne on aina ylivoimatilanne ja kun katsoo noita pelaajia, niin jotka Reipas tuonne kentälle pistää, niin kyllähän siellä taitoa ja tietoa on. Erkkilainen nimenomaan on vaarallisesti tuolla maalin edessä häirimässä ja hänen tarkka rannenlaukauksensa on vaarallinen asia ja sitä pitää erityisesti nyt sitten Kalpan puolustajan varoa. Ja sitten sinne luisteluttaa Esko Nokelainen uuden pelaajan. Sinne tulee numero 11 Marko Poulsen. IFK-organisaation kasvattaja viime vuonna pelasi Karukissoissa ja nyt Reippaan paidassa on jäällä tässä sitten Marko Jantusen Erkki Laineen kanssa tässä ylivoimatilanteessa. Saa nähdä sitten onko Toni Koivunen sivussa jatkossakin. Joka tapauksessa nyt sitten Poulsen juuri nyt kiekossa Marko Poulsen. Hänkin näitä nuoria 20-vuotiaita tulevaisuuden lupauksia, kun todella rohkeasti pyörittää Niko Marttila kiekko oman maalin ympäri. Pyörittää niin, että harhauttaa lähes omat ja vieraat Sillanpää. Ja näin vihdoin pääsee Reipas nousuun. Poulsen saa kiekon, mutta ei saa sitä haltuunsa ja näin Kalpa purkaa. Kalpa luottaa rutiiniin Tuohimaa. Hämäläinen puolustajina. Jokiharju, Rusnak ovat hyökkäjinä tässä alivoimatilanteessa, kun 13 minuuttia juuri nyt ottelu toista erää pelattu ja reilu minuutti vielä jäljellä jäähyä. Laine hukkaa kiekon. Se jää kuitenkin sillan päälle maalintekijälle. Hän työntää sen laitaan, mutta se tulee niin huonosti reunuksen kautta, että Erkki Lainella on vaikeuksia saada se haltuunsa. Eikä sitä saa Marko Jantunenkaan, joka lopettaa luistelun ja Hämäläinen saa kiekon haltuunsa ja nostaa sen pitkälle Sindelille saakka. 55 sekuntia tällä hetkellä Kekäläisen rangaistusta jäljellä. Miehet kaatuilevat siellä omia aikojaan. Poulselta hyvä syöttö toiseen laitaan Erkki Mäkelälle. Mäkelä on tullut jäälle ja kääntää sitten Poulselle takaisin. Poulsen Kaheliinille. Kaheliin Poulsen. Poulsenilta sitten syöttö, joka tulee pitkän aikailun jälkeen. Saa takaisin kuitenkin Reipas pitää hyvin kiekkoa sitten maalilla mies, mutta aivan viime hetkessä Slanina saa mailansa väliin. Nyt maltillisesti mallikkaasti Reipas yritti rakentaa maalipaikkaa. Edelleenkin Poulsen
Kaheliin, mutta ei pääse ampumaan ja hukkaa kiekon. Takaa tulee Kekäläinen, mutta korkealle vastaan myöskin Sindel ja kiekko yli reunuksen. Siinä oli reippaalta maltillista rakentelua, mutta lopullinen niitti, lopullinen laukauspaikka puuttui. Ja Sindel tekee siinä melkoisen tempun, kun hän lähti tuota kiekkoa vastaan. Hänen tarkoituksena on pitää painopiste täällä toisessa päässä, katkaista tuo syöttö, mutta Kekäläinen NHL-pelurina varsinkin hän tietää, kuinka tärkeät nuo laidat ovat, ja hän ajaa itsensä laitaan kiinni. Ja onnekkaasti reippaan kannalta sitten tuo kiekko ponnahtaa tuon reunuksen yli toiselle puolelle, ja näin vältytään pahimmilta tuhoilta, nimittäin koko aika oli tuo maali tuolla tyhjänä. Ja Hämeenlinnasta kuuluu edelleenkin punalampun vilkettä. Jarkko Varvio tehnyt nyt jo illan 4. maalinsa tuonne Ilveksen verkkoon. 7-1 ovat numerot siellä. Ja Helsingissä Jokerit TPS numerossa 2-0. Toinen Jokerimaalin tekijä on Teemu Selänne. Herää kysymys, ovatko Ilves-miehet väärissä paidoissa? Näin varmasti on, ja Ilveksen johtokunta varmasti miettii juuri näitä samoja asioita. Nyt joukkueet täysilukuiset, eli Janne Kekäläinen jäällä, 2-1 numerot. Jari Multasella, hänkin siis entisiä Ilveksiä, työntää kiekon Erkki Mäkelälle, joka on puolestaan lahtelaiskiekkoilun kasvattaja. Sitten tulee paikka Laukkaselle, mutta hän kaatuu juuri reunukseen ja syöttö tuli väärältä puolelta, sikäli väärältä puolelta, että se tuli siniviivan takaa. Eli keskialueen paitsio tuossa 2 viivan syöttö, 14.34 ottelu toista erää pelattu, lähikuvassa Jari Laukkanen. Pelannut paitsi IFK:ssa SM-liigaa myöskin siis täällä Kuopiossa, käväisi hakemassa vauhtia ykkösdivisioonasta Joensuusta, oli siellä aivan ykkösdivisioonan kärkimiehiä. On aikanaan lähtenyt liikkeelle Karhukissojen kautta IFK:n junioreihin ja sitten sitä tietä liigaan. Sami Kapanen puolestaan aloittanut jääkiekkouransa isänsä tavoin Joensuussa, mutta on nyt sitten, voisi sanoa, täysiverinen Kalpan kasvatti, kiekko pitkälle Sindelille ja tuosta tulee pitkä. 14.47 pelattu ottelun toista erää ja numerot 2-1. Hyvin reipas on sinnitellyt. Mitään suurta otteluahan me emme ole toistaiseksi nähneet, mutta hyvin pitkälle tämä on varmasti, niin kuin Kimmo viittasi, Esko Nokelaiseltakin taitavaa taktiikkaa, kun häneltä jäällä nyt ketjuissa Toni Sihvonen keskellä, Kiviaho, Sami Wikström laidoilla, eli Sami Wikström hän on myöskin käynyt tätä ikäkausi maajoukkuetta läpi, oli mukana tuossa Suomen historiallisessa maajoukkueessa, joka voitti 20-vuotiaiden maailmanmestaruuden. Rangaistus tulee estämisestä, jäähän painetaan Peter Slanina ja jäähy tulee nyt puolestaan kiekkoreippaalle jäähylle Tommi Kiviaho. Ja Tommi Kiviaho on tuo pelaaja. Siinä hän harmittavasti kyllä ottaa tuon jäähyn tuossa keskialueella tilanteen ollessa vielä aika lailla hyvin oman joukkueen hallinnassa. Siellä on puolustaja vielä alempana, mutta hän katsoo parhaammaksi ottaa tuon Kalpan pelaajan tuosta koukulla pois. Ja näin sitten ylivoimatilanne tulee keltapaitaiselle joukkueelle. Ja nyt on mielenkiintoista katsoa sitten näiden kahden puolustajan työskentelyä tuolla viivalla. Juha Tuohimaa, Erik Hämäläinen, kummatkin ampuvat hyvin. Ja Juha Tuohimaa on juuri nimenomaan mielellään se pelaaja, joka tuolta lähtee livahtamaan tuonne 4. hyökkäjäksi tuonne sekoittamaan tilannetta. Ja varsinkin maalin takaa hän pystyy rakentamaan noita tilanteita mallikkaasti. Joten katsotaan, jos hän lähtee liikkeelle, kuka tulee sitten tuohon viivalle paikkaamaan häntä. Darius Rusak siellä antoi ohjeita, asetteli miehiä haluamiinsa paikkoihin, häviää sitten kuitenkin aloituksen. Se tulee reippaalle, mutta sitten todella huono syöttö siitä Jarmo Jokilahdelta suoraan Jokiharjun luistimiin. Loppujen lopuksi sitten kuitenkin reipas pystyy toimittamaan sen Kalpan päätyyn. Juha Tuohimaa taiteilee, siirtää Hämäläiselle, Rusnak vauhdissa. Samoin Kekäläinen ja Jokiharju, kunnes sitten Juha Tuohimaa on se moottori, joka kuitenkin hyökkäyksen käynnistää, joka pysähtyy jo sitten välittömästi reippaan siniviivalle. Jokilahti Kaheliin puolustajina, Mäkelä Multanen reippaalta hyökkäinä. Jokiharju hyvänä luistelijana tuo kiekkoa, saa sen Rusnakille, Jokiharju uudelleen. Sitten puolustajalla paikka. Hämäläinen siirtää Tuohimaalle. Tuohimaa ei ammu vielä. Rusnak, joka mielellään liikkuu tuolla maalin takana kaukolon reunoilla. Kekäläinen lähellä, Jokiharju ampuu, mutta ampuu niin pienestä kulmasta, että maalille ryntäävä Kekäläinen ei saa mailansa väliin. Tuohimaa pitää kiekon hyvin kuitenkin Kalpan alueella. Jälleen haetaan paikkaa, Rusnak ampuu ja maalille tulee Jokiharju. Hämäläinen ja sitten Kaheliin katkaisee tilanteen hetkeksi ja sitten lopullisesti se katkaisee Multanen ja sitten Erkki Mäkelälle paikka, yksinäisen miehen paikka ja hän ampuu, mutta ampuu yli.
Ja siinä tapahtui kyllä tuolla toisessa päässä aika jännittävä tilanne. Siinä Jari Multanen ajoi Erik Hämäläisen kimppuun hänen syöttönsä jälkeen, kun kiekko saatiin jo pois omelleen. Ja siinä Hämäläinen menettää sen verran mielenmalttinsa, että hän jää nahinoimaan tuohon ja tuleekin tämmöinen yllättävä tilanne, jolloin sitten reippaan Mäkelä on pääsemässä läpi ja pääseekin läpi tuohon tilanteeseen saakka, mutta Pasi Kuivalainen pelaa kyllä hienosti tuon tilanteen loppuun saakka ja ottaa sitä aseet pois hyökkäjältä. Kyllä, ja siinä myöskin sitten Juha Tuohimaa pääsee sen verran ahdistamaan Mäkelä, että hän ajautuu liian lähelle Kuivalaista ja todella Kuivalainen valppaasti seuraa, peittää maalinsa. Mäkelä yrittää nostaa yli. Hyvä tilanne kuitenkin todella, joka tuli osittain tuossa, niin kuin Kimmo totesi, Erik Hämäläisen liian intoutumisen johdosta. Nyt jäällä uudet miehet, Slanina, Järvinen ja Pekka Tirkkosen ketju, eli Jari Hämäläinen, Jari Laukkanen. Vastaavasti Reipas on tuonut uusia miehen jäälle, kun Tirkkonen ampuu kaukaa. Siellä on Niko Marttila ja Teemu Sillanpää puolustajina, Arima ja Erkki Laine, eli todella kokeneet hyökkäjät. Kiekko pitkälle Kuivalaisen maalille. Hetken kuluttua umpeutuu rangaistusaika. Slanina kiertelee, työntää sitten Tirkkoselle. Tirkkonen jättää Laukkaselle. Laukkanen huolimaton syöttö ja näin joukkueen täysilukuiset. Paikka tulee Järviselle. Sindel vaikeuksissa ja sitten tulee poikittaista mailasta todennäköisesti rangaistus reippaan pelaajalle. Siinä tarjosi Niko Marttila, ilmeisesti tuo oli, vai oliko se Sillanpää, poikittaista mailaa tuossa tilanteessa aivan turhaankin, kun kiekko oli kadoksissa ja näin tuloksena rangaistus. Siinä tilanne oli hyvin hallinnassa kyllä reippaan pelaajilla, mutta siinä Teemu Sillanpää innostuu tuossa maaneessa ja hän tökkää poikittaisella mailalla Kalpan pelaajaa rangaistuksen arvoisesti. Jari Järvinen on nimenomaan tuo pelaaja, joka on tuonne noussut maalin kulmalle ja hän saa maistaa poikittaista mailaa ja Marko Lepaus näkee hyvin tuon tilanteen ja näin reippaan vaikeudet jatkuvat. 17.10 osoittaa Kuopion jäähallin pelikello peliajaksi, kun jäähylle puolustaja Teemu Sillanpää. Tämän ottelun avausmaalintekijä, reippaan ainoa maalintekijä, 20 vuotta tälle Kiekko Espoon jäähongan ja Kiekko Espoon kasvatilla ikää. Edusti viime talvena maatamme nuorten MM-kisoissa ja huolestuneena seuraavat niin Harri Toivonen, itse kelpo liigakiekkoilija, kuin Esko Nokelainenkin, jolla vastaavasti myöskin itsellään on runsaasti kokemusta niin SM-liigasta kuin divisioonastakin. Ja tämä todella kokenut taitava valmentajakaksikko on nyt sitten kovan paikan edessä. Kalpa jälleen ylivoimalla, oma joukkue Reipas alivoimalla. Jokiharju nostaa hyökkäystä, mutta vie sen vaan alueelle. Ei siitä sen kummempaa syöttöä eikä syöttöpaikkaa tule, kiekko yli reunuksen. Jari Multanen on pelaaja, joka nostaa sen yli laidan, kun 17.31 pelattu ottelu toista erää. Tampereella tilanne on muuttunut. Tampereella Tappara kohtaa jo HT:n ja sielläkin on toistamiseen sama mies nyt punalampun, eli Marko Virtanen, HT:n hyökkääjä, on vienyt vieraat 1-2 johtoon. Ja täällä numerot niin ikään 2-1, mutta niin päin, että kotijoukkojen Kalpa siis johtaa, kun Darius Rusnak avaukseen. Tähän kentälliseen luottaa valmennuskaksikko Junno Kapanen. Paikka tulee Hämäläiselle, hän ampuu, mutta ampuu ohi, kiekko on vähän pystyssä. Hän ei saa siitä riittävän tarkkaa kovaa laukausta. Rusnak toiselle puolelle Jokiharjulle, Jokiharju siirtää Hämäläiselle, Hämäläinen ei ammu. Reippaan neliö hyvin kasassa, siellä keskellä Jarmo Kekäläinen. Jarmo Kekäläinen tekee voimakkaasti töitä laidalla, kun paikka tulee Tuohimalle. Tuohima ampuu ja sitten Kekäläiselle tulee kuin onnekauppaa tuo tilanne. Kiekko pomppaa hänelle Tuohimaan epäonnistuneen laukauksen jälkeen, mutta Sindel jälleen valppaana. Sitten ollaan jo toisessa päässä. Hämäläinen, Tuohimaa. Kekäläinen purjehtii keskeltä, Rusnak, mutta hänen heikko syöttönsä jää Pasi Ruposen luistimiin. Pasi Ruponen on myöskin Ilves-koulun kasvattaja. Heitä riittää moneen seuraan, niin kuin tämän iltainen liigakierroskin osoittaa. Sitten tulee takaa Juha Tuohimaa, mutta ei pääse tuohon tyhjään kiekkoon, tyhjään paikkaan, irtokiekkoon kiinni, vaan Pasi Ruponen hoitaa se keskialueelle. Sitten Hämäläinen, mutta hänen yksittäinen hyökkäyksensä katkeaa jo Kalpan siniviivalla. Puolisen minuuttia rangaistusta jälleen Teemu Sillanpäällä. Arimalainen jälleen rangaistuksen tappajina. Puolustajina Ruponen, Marttila. Kalpakin on vaihtanut. Tirkkoset jäällä. Nyt tulee Pekka Tirkkoselle paikka.
Mutta yllättävästi pelimieheltäkin kiekot pomppivat, ei lipsuvat, kun viimeinen peliminuutti toista erää on käynnistynyt. Tuossakin Tirkkosella oli selvä syötön paikka, mutta sitten kiekko karkaa ja samalla Reipas täysilukuinen. Kirkkonen jälleen, Hämäläinen kahden miehen voimin katkaisee Reipas tuota hyökkäystä. Tehokkaasti Reipas on sumputtanut tuon keskustan, kun kiekko maaliverkossa. Ja puoli minuuttia ottelun toista erää jäljellä, numerot täällä edelleenkin 2-1. Yllättävää on todella tuo kiekon pomppiminen tuossa noin kokeneiden pelimiesten mailan lavassa. Mailan kiekkoa ei meinata saada millään syötettyä oikeassa tahdissa tuonne laitahyökkäjille tai keskustaan puolustajille kelle tahansa. Ja sitten kiekon vastaanottaminen tuntuu olevan aivan ylivoimainen temppu tänään. Kyllä ei voi sanoa, että tämä hermostumistakaan on, vaan kiekko ei tänään nyt oikein sitten kummallakaan joukkueella taida pysyä lavassa ja harhasyöttöjen määrä on aivan valtava tänään. Tai sitten joku on toimittanut tuomarille vähän toisen enemmän pehmeämmästä kumista valmistetun kiekon. Joka tapauksessa numerot 2-1 ja puoli minuuttia ottelun toista erää jäljellä. Jokilahti. Janne Kekäläinen, sitten tulee Sami Kapanen, ampuu nuoruuden innolla ja kokemuksella rutiinilla torjuu Jaromir Sindel. Näin pyörähtelee Toni Sihvonen, nuori pelaaja, 20-vuotias hänkin. On jo ehtinyt kierrellä Joensuuta, Kouvolaa ja nyt siis reippaassa. Tulee uudelleen samaan tilanteeseen, kun samalla päättyy ottelun toinen erä. Se päättyy samoissa lukemissa kuin ensimmäinen eräkin. Eli 0-0 toinen erä, lukemat Kuopiossa kahden erän jälkeen. Kalpa 2, Hoki Reipas 1. 40 minuuttia on Näin lähti liikkeelle ottelu kolmas erä täällä Kuopion jäähallissa. Juha Junno, Hannu Kapanen ovat vähän sekoittaneet joukkuettaan uuteen uskoon. Kent Westerlund on tullut omalle tutulle paikalleen ykköskentällisen laitaan. Kent Westerlund, joka on kärsinyt lievästä sairaudesta. Ja nyt katsotaan sitten, tuoko tämä uutta puhtia tähän Russakin kenttään. Russak saa kiekon, saa paikan. Ja hukkailee niin kuin niin monet pelaajat tässä ottelussa jälleen käsittämättömällä tavalla. Siitä Russakilta kiekko karkaa mailasta, sitten tulee paikka Jokiharjulle ja Sindel peittää kiekon alleen. 2-1 numerot säilyvät. Siinä oli heti tälle Kalpan ykköskentälle tulla paikka. Eli Junno siirsi Kent Westerlundin omalle paikalleen. Jarmo Kekäläinen, joka pelasi Russankin laidalla, siirtyy puolestaan kolmoskenttään, josta Janne Kekäläinen saa tehdä vanhemmalle veljelleen tilaa. Tomi Pohja, Sami Kapanen, Jarmo Kekäläinen on tuo Kalpan kolmoskenttä, kun nyt jäälle kakkoskentälliset 32 sekuntia pelattu ottelun kolmatta erää. Ja numerot 2-1 edelleenkin Reipas jatkaa samalla koostumuksella. Jari Multasen kenttä, Mäkelä, Arima laidoilla, Erkki Mäkelä maalin takana. Reippaan omia kasvattajia, niin kuin varsin mahtava määrä tästä joukkueesta on. Toni Arima kääntää hyvin kiekon itselleen, mutta takaa tulee Hämäläinen ja on voimakkaampi. Sitten tulee Kalpa ja laitaa Jari Laukkaselle. Kaheliin häiritsee häntä sen verran, että tuo Tirkkosen syöttö menee harakoille. Jari Laukkanen ei ole enää paikalla. Hämäläinen ja suoraan Jokilahdelle. Jokilahti käynnistää hyökkäyksen, käynnistää sen sitten Erkki Mäkelälle loppujen lopuksi. Mäkelä pääsee laukomaan, saa itselleen palautuskiekon, mutta Järvisen jalasta kiekko laitaan. Pasi Ruponen kulmaan. Arima ei pääse kiekkoon kiinni. Laukkanen. Mäkelä kääntää kiekko maalille ja sitten se tulee reunuksen kautta aina Sindelille saakka. Takaisin Ruponen ja molemmat joukkueet vaihtavat. Kalpalla kolmoskenttä jäällä nyt Tuojossa Kapanen, Kekäläinen, Pohja, siis nimenomaan Jarmo Kekäläinen. Sindel työntää Tommi Kiviaholle. Kiviaho harhauttelee omiakin siinä. Ruponen päätyy voimakkaasti. Kalpa takaisin Slaninan kautta. Sihvonen taakse Kiviaholle ja näin pelikatko paitsi on merkiksi 2.17 pelattu ottelun kolmatta erää, numerot 2-1.
Aloitukseen Toni Koivunen, Darius Rusnak, Jantunen, Laine laidoilla. Marko Jantunen on pelannut myöskin keskushyökkäjänä, mutta pelaa tässä nyt siis laitaa yhdessä kokeneen Erkki Laineen kanssa. Westerlund, Kent Westerlund, joka tuli kolmanteen erään tähän Rusnakin laidalle tutulle paikalle, nyt 26-vuotias Vaasan Sportin kasvattaja, mutta Kuopiossa viihtynyt jo monet vuodet. Tuli jo divisioonaajolla sitten Jokiharju, Rusnak yrittää nostaa, mutta nostaa niin löysästi, että Sindelin suojus venyy tuohonkin tilanteeseen. Hyvin hän jalkasuojuksellaan peittää, torjuu tilanteen. Näytti siltä, että Russak meni vähän puolihuolimattomasti tuohon tilanteeseen erittävän päättäväisesti, eikä yllätä maamiestä. Ei millään pysty yllättämään tuosta tilanteesta. Siinä Johan Jokiharju tuo kyllä tuon tilanteen aivan mainiosti ja Rusnak on päästä siihen jo. Suora laukaus ehkä tuosta on paras ratkaisu, mutta hän päättää ottaa se kuitenkin haltuunsa ja sitten vasta koittaa tuota maalia ja sinne on erittäin hyvin mukana tuossa tilanteessa. Ja väliaikatietoja Hämeenlinnasta. 10 maalia on tänä iltana jo nähnyt päivänvalon ja siellä KPK:n 8. maalin on tehnyt Risto Korpela siniviivan tuntumasta ja sitten 8-2 on kaventanut Timo Peltomaa. Olisiko tuossa tilanteessa äsken ollut Rusnakilla semmoista tyypillistä tsekkiläistä taituruutta? Siinä ei tehty maalia pohjois-amerikkalaisen yksinkertaiseen tyyliin, vaan yritettiin vielä harhauttaa ja nostaa taitavasti se maali kattoon. Ehkä siinä yritettiin muistella noita Sindelin huonoja kohtia, jos niitä yleensä onkaan sitten, että tuolta lusikkapuolelta on heikko kohta, mutta Sindel oli kyllä mainiosti mukana tuossa tilanteessa ja lamppu ei syty. Toni Arima vetää hurjan kääntölaukauksen, mutta se osuu Tirkkoseen. Tirkkonen toimittaa se sitten aina Sindelille saakka. Kiekko menee yli päätyviivan ja näin tuosta tilanteesta pitkä. Ottelun kolmatta erää pelattu 3-17. Tässä tilanne uudestaan. Ariman kääntölämäri. Mies heittäytyykin vielä laukauksensa perään. Osuu Pekka Tirkkosen luistimiin. Loppujen lopuksi sitten aloitus viedään Kalpan päätyyn. Ja samaan aikaan Porista tulee tilannetieto. Siellä numerot muuttuvat 5-2. Juha Jyrkki on tuo porilaisten 5. maalin tekijä. Eli kärkijoukkueet ovat Jokereita lukuun ottamatta hätää kärsimässä. Tommi Pohja taistelee kiekon Kalpalle, kun sitten Reipas hakee omasta päästä. Toni Sihvonen on tämä hyökkäjä, joka käynnistää Kiviahon kautta hyökkäyksen. Pasi Ruponen hyökkäyksen kärkeenä saakin kiekon. Pasi Ruponen, joka myöskin on maistanut ruotsalaiskiekkoilua pari kautta ykkösdivisioonassa Huddingessa ja Väsbyssä. Kiekko maalille. Wikström taistelee vahvasti. Jättää taakse Kakolle. Kakko ampuu ohi. Ruponen. Kuivalainen pysäyttää kiekko Tommi Pohjalla, joka on alipanasta hakemassa. Sitten Sami Kapaselle, jota vastassa Kakko. Kapanen pysähtyy, hakee apua, takaa tulee Kekäläinen ja takaa tulee Sindel ja pysäyttää kiekon alleen. 40 pelattu ottelun kolmatta erää, 2-1 edelleenkin numero. Ottelun kolmatta erää nyt pelattu 5-0-3 ja näin juhlii Reipas, juhlii nimenomaan Erkki Mäkelän tekemää maalia. Tässä tuo vielä uudestaan loistava Toni Ariman pystysyöttö tulee Erkki Mäkelälle. Kokeneen puolustajaparin tuohimaa Hämäläinen väliin. Erkki Mäkelä pitää heidät takanaan. Jari Järvinen on tuo puolustaja, joka on jäänyt jäälle. Tässä vielä kerran erinomaisesti näkee Toni Arima pystysyötöllään Erkki Mäkelän. Ja vaikka siellä Erik Hämäläinen koukkii, näin painaa Erkki Mäkelä kiekon ohi Pasi Kuivalaisen ajassa 5-0-3. Ja puntit tasan 2-2. Reippaan kolmannen erän kova alku on tuonut tuloksen. Erkki Mäkelä tekee maalin. Erkki Mäkelä on Reippaan runkopelaaja ollut monen vuoden ajan, vaikka ehkä suurelle suomalaiselle jääkiekkoyleisölle vähän tuntematon. Omia kasvattaja, 27 vuotta tällä hetkellä ikää, ja pelihän saa aivan uutta mielenkiintoa. Ja samalla tuolla maalisyötöllään Toni Arimasta tulee sitten kaikkien aikojen paras pistemies näiden kahden joukkueen keskeisessä kohtaamisessa. Hän nousee 5. pelaamassa ottelussaan 8 tehopisteeseen, jota hän on ollut melkoinen myrkky Kalpalle kautta aikoina. Toni Arima, joka niin hyvä kiekkoilija kuin mies edelleenkin on,
joka nyt ei koskaan ole ollut tunnettu minään erikoisempana pelirakentajana, tuossa kuitenkin esittelee näitä puolia. Todella parhaimmillaan upea avaus. Pystysyöttä vapauttaa Erkki Mäkelän ja näin joutuu kotijoukkue sitten taka-ajoon. Kekäläinen tulee maalille. Sami Kapanen, takaa tulee Tommi Kiviaho, mutta hänkin sählää tilannetta niin, että se loppujen lopuksi menee keltapaitaisille. Tuossa päättämättömyyttä oli Reippaan puolustusalueella. Kukaan ei oikein tietänyt, miten tilanteeseen tullaan ja tehdään. Kent Westerlund kiertää maalia, hakee Rusnakia Järvisellä paikka ja aivan avoimesta paikasta lusikoi Jari Järvinen kiekon ohi maalin. Kalpa tulee nyt aivan uudella innolla. Rusnak pyörittää Reippaan puolustusta, kunnes Kakko takaa lyö kiekko laitaan. 2-2 vastaan hyökkäys, Tommi Kiviaho vastaan Hämäläinen. Kiekko keskialueelle takaisin, Westerlund. Näin tulee Hämäläinen, mutta ei tule pitkään, vaan Sindel työntää kiekon Pasi Ruposelle. Reipas vaihtaa, ykköskenttä jäälle. 7 minuuttia kohta pelattu ottelun ensimmäistä erää ja numerot siis tasan 2-2. Näin ampuu Jantunen, Kuivalainen vaikeuksissa, Slanina. Luistelu on tullut nyt ikään kuin puolet lisää siitä, mitä tähän asti on menty. Aivan uutta ilmettä molemmilla joukkueilla. Tietysti Kalpa hakee raivoisesti nyt uudelleen johtoasemaa. Se oli jo mukautunut tuollaiseen turvalliseen johtoon ja ottelun hallintaan. Jokiharju, kova taklaus Niko Marttilalta ja tilanne paitsio. Ja lampu palaa muualla päin Suomea aika tiuhaan tahtiin, varsinkin tuolla Hämeenlinnan puolessa. Siellä numerot ovat jo sitten 10-2. 9. maalin on tehnyt Jarkko Varvio, illan 5. jo hänelle tänään henkilökohtaisesti. Ja 10-2 on sitten Haavamäki pyssyttänyt tuolta viivan tuntumasta. Jokerit TPS numerossa 3-0. Jali Valsten on siellä vienyt Jokerit 3 johtoon. Ja SFK numerossa 5-3. Matti Haagman kaventaa siellä tilannetta, ja tämä on jo Matti Haagmanille 3. illan piste. Hänellä on 2 syöttöpistettä ja hän vain lähenee tuota kaikkien aikojen pörssitärkeää ottelulta. Eli Reijo Leppänen on enää parin tehopisteen päässä. Kuopiossa siis tasanumeroissa. Huolimaton syöttö. Pekka Tirkkonen täysillä perään, samoin Jantunen, kiekko tulee Slaninalle, Slanina nostaa Jari Hämäläiselle, Tirkkosella paikka, mutta Sindel, hänen räpylänsä on kaikkialla niin kuin tässäkin tilanteessa, kun 7.40 pelattu ottelun 3. erää. Ja Kalpa on nyt aloittanut raivoisan maalin jahtaamisen tässä ottelussa. Vauhti on tullut huomattavasti lisää, mitä Kalpa on tässä 2 ensimmäisessä erässä pelannut. Tilanne on 2-2 ja aika jännittävältä tuntuu tuo Kalpan taktiikka, niin sieltä vauhtia nyt kovasti ja ottaa tietoisia riskejä. Tietysti maali tässä vie heidät johtoon ja 2 pisteen tuntumaan, mutta samalla se antaa sitten kiekkoreippaalle tai hokireippaalle kyllä omia mahdollisuuksia noihin pystysyöttöihin. Ja varsinkin tuo Toni Ariman pystysyöttö juuri tämmöisen innostuksen keskellä vapautti Erkki Mäkelä, joka toimitti laadan tuonne Pasi Kuivalaisen maalin uumeniin. Ja samaa tietysti Reipas edelleenkin nyt tämä pelinsä pelottaa oma pää tarkasti ja sitten mahdollisimman nopeasti keskialueen ylitys vastahyökkäyksiin ja ylivoimahyökkäyksiin pääsy. Reipas voittaa tuon aloituksen, Jari Multanen nappaa kiekon Jarmo Kekäläiseltä, sitten tulee paikka Multaselle, hän on jo toisessa päässä, tavoittelee Mäkelää maalintekijää, pohja, huolimaton syöttö, jättää kiekon maalin taakse, kunnes takaa tulee Sami Kapanen. Näin 18-vuotias Sami yli keskialueen, Kekäläinen jättää taakse pohjalla, pohja ampuu ohi maalin, se pysyy kuitenkin Reippaan alueella, kunnes Järvinen ampuu päin Reipas pelaajaa. Ja nyt on paitsi ketjuja, Erik Hämäläinen siirtynyt pelaamaan 2 ketjussa puolustajana. Sieltä on Antti Tirkkonen jäänyt syrjään. Sindel ottaa kiekon haltuunsa. Ja ilmeisesti on näin, että Juha Junno antaa enemmän luottamusta näille kokeneille rutinoiduille puolustajille. Juha Junno osoittaa siinä juuri tätä omaa taktista oivallustaan ja taktista valmiuttaan. Hän pistää pelaajia kentälle sitä mukaan, kuin tuntuu, että luistin kulkee illalla. Annetaan lisää vastuuta, annetaan lisää ratkaisupaikkoja niille pelaajille, joilla onnistuminen on mahdollista. Ja näitä niin sanottuja kylmempiä pelaajista siirrellään pois. Sillä osaltaan saadaan tähän peliin enemmän tempoa ja tehoa. Kuopion jäähallin valotalla numerot 11-11, eli 3. erää pelattu juuri tämä määrä. Numerot 2-2 maalien suhteen. Aloitus Kalpan päädyssä. Rusnak kaivaa aloituksen loppujen lopuksi sitten omilleen. Tuohimaa haroo sen itselleen. Pelin on tullut aivan uutta ilmettä ja tempoa tuon Reippaan tasoitusmaalin jälkeen. Eli nyt pelataan todella SM-liigan arvolle sopivalla tempolla. Sihvonen ei saa kiekko itselleen. Kalpa hakee rajusti johtomaalia ja yhtä lailla tietysti sitä hakee Reipas.
pohja. Ja Hämäläinen oli tuo Jari Hämäläinen. Wikström ei löydä Kiviahoa. Slanina Tuohimaa, eli 2 puolustajaparilla, 4 puolustajalla pelaa Kalpa. Toinen pari on nimenomaan tämä Tuohimaa Slanina ja sitten Järvinen Hämäläinen. Näin tulee tilanne Jari Hämäläiselle, joka huittaa se tyhjästä paikasta ohi kiekon. Reipas nousee heti vastaiskuun. Laine, Jantunen, kiekko takaisin Sindelille. Sindel avaa hyvin laitaan Jantuselle, joka yrittää kääntää sen sitten Erkki Laineelle. Marko Poulsen pelaa tässä ketjussa keskushyökkääjää. Marko Poulsen viime vuonna Karhukissoissa on IFK kiekkoilun kasvattaja. Lahdessa urheilujoukoissa 20-vuotias ikäkausimaajoukkue pelaaja monen vuoden ajalta. Samoin on Sami Kapanen, joka nyt taistelee siellä tiukasti kiekosta, mutta Reipas purkaa tilanteen, purkaa ainakin keskialueelle. Järvinen. Sami Kapanen ei löydä omiaan. Uudestaan keskialueelta Reipas, Marko Jantunen, jota vastassa Jari Järvinen. Jantunen ampuu, paikka tulee vielä Reippaalle ja sitten erittäin hyvä laukaus Niko Marttilalta, jonka Kuivalainen torjuu. Jari Järvisen ja Kalpan vastaisku. Tavoitteli toisella puolella Tommi Pohjaa. Sitten Kapanen kääntää kiekon tyhjään paikkaan, luuli että siellä on omia, mutta siellä ei ollut kuin Erkki Laine. Ja Teemu Sillanpää, joka nostaa kiekon keskialueelle. Reipas vaihtaa. 13-13 pelattu nyt ottelun 3. erää. Kun Hämäläinen yrittää väkisin tehdä tilaa itselleen. Erkki Laine ei saa kiekkoa keskialueelle. Rusnak tulee takaa. Ja samaan kasaan tulee myöskin Tommi Sillanpää. Teemu Sillanpää tietysti eikä mikään Tommi. Slanina taitavasti kikkailee kiekon kanssa, syöttää maamies Rusnakille, mutta maalin edessä ei ole ketään. Arima taistelee kiekon yli reunuksen, 2-2 numerot säilyvät. Ja Hämeenlinnassa pelataan todellista arvoottelua. 11 maali on kotijoukkueella nähnyt jo päivänvalon ja sen on tehnyt Radek Tupal, eli Ilves saa siellä oikein isän kädestä. Ja Ässät IFK numeroissa 6-4. 6-3 tekee Petri Varis ja 6-4 Kari Laitinen kaventaa, joten Porissa on vielä katkera verenmaku suussa kummallakin joukkueella. Ja katkera verenmakuhan on tietysti täälläkin, kun Jari Multanen lähikuvassa. Häntä vastaan aloitukseen Darius Daro Rusnak, Tsekkoslovakian monivuotinen ykköskeskushyökkääjä. Nyt vastaavassa roolissa Kuopiossa, Kalpassa jo parin vuoden aikana. Rusnak keskelle Jokiharjulle. Jokiharju ampuu, Sindel torjuu, hyvä laukaus Jokiharjulta, hyvä torjunta Sindeliltä. Westerlund pelää, Rusnakinkin luisteluun on tullut aivan uutta puhtia sitten ensimmäisen ja toisen erän. Näin Reipas, siellä nahistelevat Tuohimaa ja Multanen. Arima menee hakemaan tuon tyhjän kiekon, kun miehet jäävät siihen nahistelemaan. Ja Reippaalle tulee paikka, Erkki Mäkelä ampuu Jokiharjun luistimiin. Siinä nahistelivat Multanen ja Tuohimaa niin, että paikka tuli Toni Arimalle, joka ampuu sitten. Ja Pasi Kuivalainen ottaa kiekon käsineeseensä. 14-21 nyt pelattu ottelu 3. erää, kun lähikuvassa ankara taistelija, kova pelimies Toni Arima. Jari Multanen on pari kertaa tuolla omilla tempuillaan tehnyt tuolla melkoisen yllätyksen ja sekoittanut kotijoukkueen puolustajien pasmoja. Ja tässä äsken oli jälleen mielenkiintoinen tilanne, kun hän meni ja hieman sekoitti pelaajan ajatuksia ja pelaaja keskittyi muuhun kuin pelaamiseen ja siitä oli tulla vaarallinen tilanne, joten kaikki on vielä auki tässä pelissä ja kummallakin joukkueella on täysi yritys. Erik Kakko vetää ohi kiekosta ja näin pääsee Erik Hämäläinen vastaiskuun. Hämäläinen ampuu, mutta kiekko jää Ruposen luistimiin. Reippaalla jäällä Toni Sihvosen johtama ketju ja vastaavasti Kalpalla sitten tämä Pekka Tirkkonen. Kiviaho tyhjää paikkaan ja sitten ampuu Toni Sihvonen, mutta aivan löysän laukauksen. Hyvin siirtää Tommi Kiviaho hänelle kiekon. Reipas on avannut peliään tässä ottelun 3. erässä aivan uudella tavalla. Luopunut tuosta vähän passiivisesta puolustumista, taktiikasta, joka pitkälle perustuu hyvään maalivahtiin Jaromir Sindeliin. Nyt nuoret pelaajat ovat luoneet lukuisia hyviä tilanteita. Jari Järvinen laitaan, väliin Pasi Ruponen Wikströmille, mutta kiekko pysyy Kalpalla. Kunnes Marko Poulsen nostaa kiekon sitten pitkälle Kuivalaiselle. Näin koko ketju jäällä. Laine, Jantunen,
Niko Marttila, Teemu Sillanpää puolustajina. Kovaa ajaa päin Jarmo Kekäläinen. Sami Kapanen ei saa kiekkoa haltuunsa, vaan sen ottaa Teemu Sillanpää. Reipas lähtee. Marttila pitää rohkeasti kiekkoa oman siniviivan tuntumassa. Sitten tulee paikka Slaninalle. Marttila pyörii ja pyörii. Ja sitten takaa Tommi Pohja. Reipas jälleen. Poulsen. Kääntää toiselle puolelle, sitten kova laukaus. Kiekko tulee Kuivalaiselle ja sitten paikka. Paikka tuli Niko Marttilalle, mutta se osuu suoraan Kekäläisen jalkaan, luistimiin taikka suojuksiin. Tuohimaa hyökkäyksen kärkenä. Jantunen ja reippaalla vastaisku. Nyt pelataan todella kovalla intensiteetillä. Puolelta toiselle kova laukaus, joka Kuivalainen torjuu. 2-2 numerot täällä Kuopiossa. 16-21 pelattu ottelu kolmatta erää. Ja Jokerit TPS on numeroissa 4-1. Mikko Mäkelä on kaventanut ja sen jälkeen Juha Salo tehnyt numeroiksi 4-1. Ja tuossa äskeisessä laukauksessa, kun se lähtee näin tuosta mailan vierestä, siinä Pasi Kuivalainen saa todella olla tarkkana tuon kiekon kanssa. Se tulee tuonne ylös lähelle hänen naamariaan ja hän nappaa sen sitten tuolta valpaasti kiinni, mutta nuo puolit peitet laukaukset ovat juuri maalivahdille erittäin hankalia torjua, kun kiekon lähtösuuntaan ei ihan varmasti näe tietää, että sieltä kiekko on tulossa, mutta oman puolustajan mailakunnan välissä, niin pomppaus saattaa olla mihin suuntaan tahansa. Jari Multanen aloitukseen, häntä vastaan Darius Rusnak. Kaheliin, Jokilahti valmiina siniviivalla, Kaheliin saakin kiekon, ampuu sitten ja se pomppii, jää siihen Rusnakille. Ja näin Kalpan vastaisku, Jari Böri Järvinen työntää Jokiharjulle. Hänkin Ilves koulukunnan miehiä, kikkailee ja jääntää takaisin Järviselle. Järvinen keskelle, sitten on paikka, aivan avopaikka Erik Hämäläiselle, mutta Sindel jälleen peittää upeasti. Se jatkuu, Järvinen ja Järvinen ampuu. Ja Järvinen vapauttaa kylmän rauhallisesti kotijoukkueen tuosta piinasta ja kotijoukkue siirtyy siis 3-2 johtoon. Siinä pelataan mies mieheltä pois tuosta tilanteesta. Reippaan pelaajat pelaavat sisulla ja sydämellä tuossa tilanteessa. Yksi toisen jälkeen menee omalta paikaltaan pois ja Jari Järvinen on tuo pelaaja, joka hiipimällä hiipii pikkuhiljaa tuolta puolustajan tontiltaan tuohon paikkaan saa aivan avopaikkaan ja sen sijaan, että hän ampuisi lyöntilaukauksen, hän näkee tuon alakulman tuolla vapaana, ampuu sinne rannenlaukauksen, ampuu oikean puolen pelaajana, pääsee vielä hyvin vetämään tuo tolpan juureen ja noin kun tuo kiekko lähtee kun luotiin ja Jaromir Sindel, joka on pelannut tänään upean illan, joutuu kolmannen kerran sitten yllätetyksi tässä ottelussa. Tuo laukaus tulee niin läheltä, että hän ei todella jätä Sindelille mitään mahdollisuuksia. Siinä on kokeneen pelimiehen tehokas ratkaisu. En tiedä sitten, onko se tämän ottelun lopullinen niitti. Joka tapauksessa kotijoukkue Kalpa jälleen 3-2 johtoon. 16:46 pelattu ottelun kolmatta erää tässä vaiheessa. Ja Kalpa siis jälleen ottaa yli 4000 pääsi kotiyleisön riemuksi johdon täällä Kuopiossa. Ja Reipas on jälleen pakon edessä. Pystyykö se vielä nousemaan tasoihin, kun enää 3 minuuttia otteluaikaa jäljellä. Kiviahon hyvä puolen vaihto. Ruponen kuitenkin sitten ehkä vähän turhaan taaksepäin. Ja samalla pysähtyy Reippaan hyökkäys siihen, mutta jälleen tulee kiekko huolimattomasti. Ja se tulee lahtelaisille. Tirkkonen laitaan. Ruponen ylettyy kuitenkin tuohon kiekkoon, mutta se on sitten jo paitsio. Ja aloitus viedään siniviivan tuntumaan. 17-19 ja aivan turhaan siinä Kiviaho katselee, oliko tuon tilanne paitsio. Se oli selvästi paitsio. Ruponen syötti sen vähän hätiköidysti ja nyt Pekka Tirkkosellakin on sitten ottelun päätuomarille Marko Lepaukselle asiaa. Pekka Tirkkonen, joka täksi kaudeksi siirtyi tänne Kuopioon voitettua Turun Palloseuran riveissä 3 kertaa peräkkäin Suomen mestaruuden. Siinä Esko Nokalainen miettii sitten syntyjä syviä Hati Toivosen kanssa ja miettii, kuinka tämä ottelu vielä käännettäisiin vähintään tasapeliin, eli sitten peräti voittoon saakka ja tarvitaanko siihen jatkoaikaa vai ei. Joka tapauksessa peli on saanut aivan uutta ilmiötä tässä kolmannessa erässä. Jos noita Kalpan maaleja analysoi, niin 2 ensimmäistähän tuli vähän harmittavasti ja oudolla tavalla, jos näin voidaan sanoa, mutta tämä kolmas oli sitten ensimmäinen tehty maali, mutta joka tapauksessa Kalpa janoa lisää ja nyt taas jälleen hyökkäys on tulossa sinne maalille ja erittäin vaarallisesti tuokin tilanne on rakennettu. Rusnak haki siinä kylmäverisesti Kent Westerlundia, mutta vähän liian pieneksi meni tuo pelistä. Loppujen lopuksi sitten Reipas toisessa päässä ylivoimahyökkäyksessä. Poulsen. Paikka Jantuselle ja Erkkilainen aivan avopaikassa, mutta kiekko pomppii nyt Kalpalle onnekkaasti.
Laineen laukaus menee ohi ja näin ottelun varsinaista peliaikaa jäljellä 2 minuuttia. Kotijoukkue Kalpa johtaa 3-2. Kalpa yrittää hakea lisämaaleja. Sitten tulee paikka Tirkkoselle, mutta kiekko menee vähän liian pitkäksi. Hän ei tavoita sitä. Jari Laukkanen pitää kiekon kuitenkin Kalpan pelialueella. Tulee tekopaikkaan ja sitten siellä hyvä syöttö ja aivan vapaana tolpalla on Jari Hämäläinen, joka iskee tämän ottelun ratkaisuosuman. Näin uskaltaa tässä vaiheessa sanoa. Kyllä näin on, kun ottelua on enää 1,5 minuuttia pelaamatta. Kyllä varmasti nyt alkaa kotijoukkueen ote olemaan sitä luokkaa, että tästä kotiin pisteet jäävät. Tuossa tilanteessa Laukkanen nimenomaan on se pelaaja, joka kiertää koko tuon kentän ympäri kuin kunniakierroksella ikään kuin. Hän saa aivan vapaasti tulla sinne. Ja kun Hämäläinen on sitten omalla rutiinillaan tuonne takatolpalle tullut tyhjään paikkaan, niin siinä Sindel joutuu ottamaan ennakkoa ja Laukkasen mahdollista laukausta varomaan. Ja hän lähtee hiukan eteenpäin ja näin kun kiekko tulee tuonne takatolpalle, niin sitten lamppu syttyy heti sen jälkeen. Niin kuin kuvaruutukin näytti tämän miehen äsken kuvaruudussa vilahtaneen maalintekijä Jari Hämäläisen taustoja. Ikämiehellä jo 30 vuotta takana, pitkä peliura Savonlinnassa, Joensuussa, Kalpassa. Hän on aikanaan edustanut Suomea myöskin 3 nuorten 5 poikien maaottelussa. Ja on nimenomaan eräs kaikkien aikojen pelaaja ykkösdivisioonalla tasolla. Mutta kova pelimies myöskin, niin kuin äskeinen maali osoittaa, SM-liigassa vielä tänäkin päivänä. Hämäläinen, jota voimakkaasti reippaan korkealla nostettu karvaus sitten yrittää häiritä ja reippaalla hänelle muuta mahdollisuutta nyt, kun yrittää pysäyttää peli, painaa se tuonne Kalpan päätyyn kovalla karvauksella, 3 miehen karvauksella. Tätä nimenomaan haetaan, Jokiharju yksinään sitten ja sitten tulee paikka Kekäläiselle, mutta hän ajautuu maalin sivuun. Vielä uudestaan Jari Järvinen, kunnes takaan tulee Toni Arima. Multanen ampuu ja Kuivalainen torjuu. 19.12 osoittaa pelikello. Vajaa minuutti enää otteluaikaa jäljellä ja Kalpa johtaa tässä vaiheessa ainakin turvallisuuden tuntuisesti 4-2. Ja uskotko, että tuossa on se mahdollisuus, että Esko Nokelainen juoksuttaa Jaromir Sindelin tuolta maalin suulta pois ja nyt koitettaisiin sitten 6 kenttäpelaajalla tasoitusta. Otteluaikaa on todella jäljellä 48 sekuntia aloitus tuolla Kalpan päässä ja siihen tilaisuus tietysti olisi. Näin varmasti uskon nyt siellä ilmeisesti. Ja sitten on aikalisävuoro. 19.12 siis pelikellossa ja hokireippaan maali tyhjänä. Jaromir Sindel, niin kuin Kimo tuossa jo spekuloikin, on tullut pois. Esko Nokelainen jakoi ohjeet ja lähetti miehet kentälle. Siellä on reippaalta 6 kenttäpelaajaa. 2 maalin takaa jo voi onnistua, mutta kyllä se tuskaista on. Tässä tilanteessa Kalpa johtaa siis 4-2. Multanen aloitukseen, sitten tulee paikka Laineelle. Paikka tuli sille miehelle, joka varmasti tässä joukkueessa parhaiten tarkimmin osaa ampua, mutta hän ampui tuossa tilanteessa ohi. Katsoin sen ehkä vähän liiankin tarkasti. 0,5 minuuttia otteluaikaa jäljellä. Sitten tulee Kalpalle paikka, maali tyhjänä. Jari Hämäläinen ja sitten heittää Toni Arima maalinsa. Mailansakin sinne ja taklaa vielä sitten päälle päätteeksi Jari Laukkasta. Tuomari odotti, tuohon olisi ollut rangaistuslaukauksen paikka, mutta tuomari odotti kyllä mielestäni oikein tuossa, että kun kiekko kerran oli sitten kuitenkin Toni Ariman Mailanen tuosta huolimatta menossa maaliin, niin maalin hyväksytään. Siellä on sitten vielä Erik Hämäläinenkin ja tuomarit menevät nyt sitten neuvonpitoon tuonne toiselle puolelle. Mitä tuossa tilanteessa oikein tapahtui. Mailan heittohan siinä oli joka tapauksessa selvä. Ja tuomarit pitävät neuvottelua siinä, että tässä tilanne tulee uudestaan. Kiekko lipuu kohti tuota päätyä ja sitten Toni Arima heittää tuohon, kiekko menee päätyyn. Hämäläinen hukkaa hetkeksi jakaa kiekon, mutta hän on kuitenkin selvästi lähinnä pelaaja, joka pystyisi vielä tekemään tuosta maalin. Ja hän sitten päättää laukkaisella antaa tuosta maaliviivalle ja samaan aikaan Toni Arima tulee aika lujaa tuota selkään. Ehkä tarpeeton teko tässä tapauksessa kuitenkin. 5-2 muuttuvat numerot taululla. Ja aloitus keskiympyrässä. Rusnak vastaan Toni Sihvonen. Sindel on mennyt omalle paikalleen maalin suulle. Vielä yksi laukaus. Kuivalainen hukkaa kiekon, mutta sillä ei ole enää käytännön merkitystä. Sami Wikson taistelee tiukasti. Sitten tulee paikka Tommi Kiviaholle. Kiekko pyörii tuolla Kalpan maalilla, mutta aika kuluu 10 sekuntia otteluaikaa jäljellä. Sitten Ruponen yrittää vetää, kunnes tulee nopea Jokiharju, työntää sen Kekäläiselle ja samalla umpeutuu ottelun peliaika. Vielä kerran
eikä ehdikään Tommi Kiviaho ampua, vaan näin soi summeri ja se soi sen merkiksi, että kotijoukkue Kalpa on täällä Kuopiossa kukistanut Hokireippaan maalein 5-2.